No niin, me olemme jälleen kerran palanneet. Elokuvan entiset Pertit tulevat, Kamanpertit tai Lampertit, mutta nykyiset elokuvan ekspertit. Jiihaa! No niin! Cheers. Ja tervetuloa katsojat sitten tähän taas meidänkin puolesta sitten toiminnan tammikuuhun. Ja tällä kertaa on tullut se aika, että elokuvan eksperttien oli aika puhua ilmiöstä nimeltä Bruce Willis ja myöskin ilmiöstä nimeltä Die Hard. Die Hard. Vain kuolee ruumiin yli. Kyllä, kyllä. Eli elokuva vuodelta 1988, jonka on ohjannut sitten semmoinen äijä kuin John McTiernan, joka palasi juuri sopivasti viidakoista sitten Predatorin kuvauksista sitten näihin. Kyllä, näihin heti urbaaniin viidakkoon. Joo, urbaaniin lasiviidakkoon niin sanotusti. Tiesitkö muuten sitä, että espanjalainen käännös tästä on toi espanjalainen nimi on siis suomennettuna, se on lasiviidakko. Lasiviidakko. Joo. Enpä tiennyt tätä. Joo, mutta niin, joo, se on kummallinen käännös. Mutta toisaalta taas, vain kuolleen ruumiini yli, niin se on aika hyvä käännös Die Hardista. On joo, ja siis se on mun mielestä todella tämmöinen niin kuin suomalainen ajankuvakäännös niin kuin siinä suhteessa, että sehän, no, ei se nyt ihan hirveän helposti solju tosta noin vaan kielen päältä, mutta se kumminkin niin kuin Die Hard-nimestä on yllättävän lähelle osuva suomen kielen nimi. Ja onhan se niin kuin tälleen vuokrakasetti-aikaa miettiä, niin onhan se nyt myyvä nimi. Se näet tuon Ville vuokraamassa tuommoisen kannen, niin kyllähän se nyt huomion vie. Ja Die Hardhan siis on oikein erinomainen toiminta-elokuvan nimi kyllä. Että sehän on suora käynnys voisi olla niin kuin jotenkin sillä, että tekee jotain pakonomaisesti niin kuin kyllä vastoin kaikkia niin kuin, tiedätkö, mahdollisuuksia. Ja pitää päänsä. Semmoista periksi antama. Periksi antama. Se ei vaan niin kuin yksinkertaisesti ja lyhyesti tämä niin kuin elokuvassa tosiaan tämä John McClanein luonne ei vaan anna periksi. Niin. Mutta tosiaan mä olettaisin näin, että kaikki katsomassa on nähnyt tämän elokuvan. Tämähän on hyvin tämmöinen ehkä klassinen joulun ajan elokuva nykyään. Joo, ja siis ylipäätään amerikkalaisen toiminta-elokuvan tämmöinen niin kuin sapluuna, joo, voisi sanoa, että tämä on aika lailla niin puhdasverinen, suoraviivainen toiminta-elokuva, kun se tältä aikakaudelta voi olla. Eli hyvin pelkistettynä juonihan on se, että John McClane, New Yorkin kyttä, niin saapuu Los Angelesiin vaimonsa tämmöisiin pikkujoulupileihisiin, koska vaimo on muuttanut Losiin luodakseen oma uraansa sitten tässä Nakatomi Corporationissa. Ja nämä bileet sitten on tässä Nakatomi Plazalla sitten keskellä Los Angelesin keskustaa sitten. Ja siellähän sitten käykin niin, että ennen kuin bileet edes kunnolla alkaa, niin saapuu Hans Gruber-niminen terroristi Itä-Saksasta, vai oliko se Länsi-Saksasta. Ja Hans Gruber-porukoinen sitten saapuu vähän pilaamaan nämä bileet sitten. Ne valtaa tämän Nakatomi Plazan sitten itselleen kokonaan ja käykin ilmi hyvin nopeasti sitten, että tarkoitus ei ole suinkaan ajaa mitään poliittisia agendoja, vaan tarkoitus onkin sitten pölliä sieltä saakeli kassakaapista sitten se hirviä määrä rahulia. Niitä, niitä unnegotiable bearer bonds. Kyllä, juurikin näin. 640 miljoonan 80-lukulaisen dollarin edestä. Niin, osakkeita kyllä. Osakkeita. No, siinähän käy sitten niin, että McClane jää yksin sitten. Ne ei saa sitä niin kuin panttivankien joukkoon, siis ne ei saa sitä kerättyä sinne panttivankialueelle, vaan McClane lähtee sitten yksin sen portaikkoon ja järjestää käytännössä sieltä yläkerrasta käsin käyttäen pilvenpiirtäjää taistelutantereena, niin tämmöisen sissisotaa rupeaa käymään. Sissisotaa, se on hyvä termi kyllä tässä. Niin. Sissisotaa tätä terroristiporukkaa vastaan. Ja kyllähän se sitten niin tilanne perkeleytyy ja poliisikin saapuu sinne ja FBI lopulta saapuu sinne, mutta kukaan ei, niin kuin, kaikki on niin perseestä verrattuna McClaneen, että se kyllä, se on tämä One Man Killing Machine, tosiaan 80-lukulaisen reaganilaisen elokuvakulttuurin kulminoituma siinä suhteessa. Ja tämähän oli silleensä yksi peruste sille, että minkä takia tästä tuli, yksi monista perusteita, minkä takia tästä tuli iso hitti, oli se, että tässä vaiheessa oltiin totuttu näihin Stallone Schwarzenegger-tyylisiin, voisi sanoa jopa, että niin kuin kreikkalaisia sankareita muistuttaviin lihaskimppuihin ja tämmöisiä, jotka oli niin kuin supermiehiä, niin sanotusti ultramaskuliinisia ja tälleen.
nyt meillä on tämmöinen NK jokapäiväinen tyyppi, perusjantteri, joka joutuu tämmöiseen tilanteeseen, mutta as it turns out, niin hän on todella kykeneväinen toimimaan tämmöisessä kyllä. hyvin poikkeuksellisessa tilanteessa. Ja tosiaan mä väitän, että siinä on ollut se suurin samaistumapinta, että minkä takia taviskatsoja on sitten saanut niin kuin kokemuksia irti tästä joo. filmistä. Joo, ja siis tämähän on siinä mielessä kummallinen elokuva, tämä Die Hard, että toi, siis tästä povattiin, että tämä on, tulee olemaan hirveä floppi vuonna 88. Ja myöskin se, että niin kuin Bruce Willis oli todella niin kuin, ihan niin kuin viimeisten joukossa, kelle tätä edes tarjottiin. Joo, tätä. Ja siis repertuari, kenelle tätä tarjottiin ennen ihan Willisiä, kaikki. se on niin kuin legendaarisen iso. Schwarzenegger, Stallone, Mel Gibson, jumalauta, jopa Dustin Hoffman ja Al Pacino oli kyllä. ennen Bruce Willisiä ehdotettu. Bruce Willis hän ei ollut tehnyt kuin ehkä muutaman elokuvan. Kaksi elokuvaa. Ne. Toki oli tämä Konnan koukku ja kahdelle TV-sarjahan. Moonlighting. Iso hitti. Ja Sybil Shepherd. Mä en muista joskus Kiluna katsellen, niin sitä. Mun mielestä se oli tosi hyvä. Se oli silloin nulikkana ainakin, että ansaitsisi uudelleen katsoa. Joo, en ole katsonut sitä niin kuin aikuisiällä. Ja siinä pääsee nämä Brucen komedialahjat vähän niin kuin voisiko sanoa, että arvoonsa. Joo, ja kyllähän voisi niin sanoa ihan perustellusti, että Bruce Willis oli vähän niin kuin komedia-äijänä tunnettu, koska ne elokuvat, missä se oli, Sunset ja sitten toi Blind Date. Joo, Blake Edwardsin komedioita just molemmat. Just näin. Ei tulisi ensimmäisenä mieleenkästä tätä kaveria tämmöisen niin kuin ultraväkivaltaisen turpaanvetoon tappamiselokuvan pääosaan, mutta siis filmiyhtiö oli epätoivoinen, koska kaikki niin kuin hylkäsi tämän tarjouksen, ne ei meinaa saada ketään siihen, mikä on niin kuin uskomatonta näin niin kuin, nykyajan niin kuin, melkein 40 vuotta myöhemmin, niin kyllä se tuntuu äärimmäisen omituiselta, ne. Mutta näin se vaan oli. Ja huomattavaa on sekin, että siis Bruce Willis sai ihan A-luokan siis näyttelijän palkkion, siis oikeastaan A+, siis se sai ennen kuulemattomat $5 miljoonaa tästä Juman kautta näyttelijän palkkion, siis semmoinen, mikä yleensä oli, siis niin kuin tosiaan, tämä oli niin Schwarzenegger-palkkio. Sitä luokkaa. Varmaan jo. Ehkä sekään ei riittänyt, mutta niin kuitenkin. Ja jotain sitä epätoivosta, että mikä tuotantoyhtiöllä niin, on ollut. Niin just tätä, en nyt tiedä yksityiskohtia, mutta niin kuin kuitenkin että se oli poikkeuksellista kyllä tuo. Mutta mun mielestä hyvä valinta tässä, John McTiernan elokuvaohjaaja puolsi hyvin vahvasti Bruce Willisin kästäämistä, koska niin kuin Jere tuossa sanoi, niin Bruce Willis oli just tämmöistä joka miehen luukkia ja tämmöistä hapitusta ja myöskin se, että niin kun John McTiernan on sitä mieltä, että niin kun katsojat osaa olettaa sitä, että katsojat voi jopa luulla sitä, että niin Bruce Willis saattaa jopa kuolla tässä. Ei, koska se ei ole tämmöinen niin kun establisoitunut egomaanikkosankari niinkin sanotusti. Voisi sanoa, että perus hollywoodilainen kiiltokuvapoika tai muuta vastaavaa, vaan se on ollut hyvinkin tämmöinen vielä niin kuin arvaamaton tapaus siinä suhteessa. Mutta niin kuin, siis ihan nämä, jos unohdetaan kaikki muut seikat, niin siis Bruce Willis mun mielestä on John McClane. Siis ei se voi kukaan muukaan olla. Mun olisi hyvin vaikea kuvitella kukaan muu Schwarzenegger tai Al Pacino tai Dustin Hoffman niin, on siis, niin kuin John McClane. Miettikää nyt vaikka Dustin Hoffmania silleen niin kuin Rainmanin aikoihin. Että no siis ne tuli samana vuonna, Rainmani. Niin jos Dustin Hoffman olisi ollut John McClane ja sitten Rainmani niin kuin samana vuonna, herra vittu, pää räjähtää tämmöisestä. Niin kuin kuvitelkaapa hänet sanomaan ääneen repliikki, jipikaa jemmatapakker. Mä en voi kuvitella sitä silleen soljuvaksi. Mutta siis Bruce Willis vetää hyvin luonnollisen roolin tässä ja siis semmoinen, hän on haavoittuvainen mies ja siis sehän ottaa tosi paljon damakeita. Kyllä. Sekin mikä oli niin kuin poikkeuksellista ton ajan toiminta-elokuvissa, että sankari ottaa näin paljon hittiä ja se on kyllä. henki toreissaan siinä, niin kuin, varsinkin loppua kohti kyllä. Ja se on nimenomaan juurikin näin ja siitähän tulee yksi tavallaan niin kuin tämmöisiä klassikkokohtauksia elokuvasta, mikä on nätisti tässä hienon Blu-raynkin kannessa depiktoituna, että kun sillä kahlataan lasin siruissa paljaan jaloin ja muuta vastaavaa, niin meininki meinaa välillä näyttää vähän epätoivoiselta. Joo, kyllä. Ja siis hei, John McTiernan on tässä elementissä, että se on niin kuin sanottu, se oli justiin tehnyt sen Predatori, sitä ennen oliko Razorback. Ei vaan toi siis se Nomads. Nomads, niin Nomads oli siinä välissä. Pierce Brosnan kauhuelokuva. Hetkin, oliko Razorback, oliko se Russell Mulcahy? Okay. Niin, Aussi-elokuva. Okei. Mutta Nomads, joo, se mun mielestä ei ole
ainakin mun muistikuvan mukaan ei mikään erikoinen firma. Hyvin keskitaso. Niin. Mutta Predator tietysti on, ehkä Predatorista joskus voidaan myös puhua, mutta niin kuin ehdottomasti yksi 80-luvun toiminta-elokuvien kulmakiviä. Mm. Mutta niin on myös Die Hard. Ja siis se täytyy sanoa, että siinä missä esimerkiksi Predator ei ehkä välttämättä luonut, mutta Die Hard, kuten esimerkiksi Mad Max, niin loi siis oman niin kuin, siis alagenre. Siis. Eli siis puhutaan tämmöisestä, no, Die Hardista. Ei, siis Die Hard on a plane, Die Hard on a boat, niin, Die Hard niin. In hotel. Die hard on a battleship, Die Hard in a skiing complex. Ja, niin kuin, siis näitä Die Hard oli tämän jälkeen joka paikassa ja tarkoittaa sitä, että on, meillä on alta vastaava sankari tai useampi sankari, jotka joutuvat niin kuin, sitten taistelemaan suljetussa tilassa jotain uhkaa vastaan, oli se sitten terroristeja, huumekauppiaita, avaruusolioita vai mitä, mutta sitä voidaan sanoa, että siis tämä elokuva yksinkätisesti niin loi tämmöisen alan, vähän niin kuin Mad Max tämän niin kuin ydintuhon jälkeinen lännen elokuva. Niin kuin, niin. Siis, tämä on. Ja siis se vielä tänäkin päivänä. Vielä tänäkin päivänä. Vielä tulee sekä pienen että ison profiilin elokuvia, mitkä tätä samaa asetelmaa hyödyntää, ja tosiaan toiset onnistuneesti, toiset vähemmän onnistuneesti, ne. Mutta legacy on vahvasti läsnä. Mm. Sitä ei vaan yksinkertaisesti voi kieltää. Mm. Mm. Ja siis niin kuin juonellisesti tähän hyvin simppeli elokuva. On. Äärimmäisen simppeli. Ja niin kuin, siis mä väittäisin sitä niin kuin huonommissa käsissä. Jos tämä ei olisi McTiernanin ohjaama, John DePontin kuvaama, Michael Caimanin skorettamana, ja jos tässä ei olisi, puhutaan näistä vielä lisää, mutta siis hieno niin kuin pahis kavalkaani, niin tämä voisi lopputulos olla hyvinkin keskinkertainen. Mutta... Joo, ja siis elokuvasta tosiaan kaiken kukkuraksi se, että tämähän on näitä 80-luvun legendaarisia Lightning in a Bottle-elokuvia myös siinä suhteessa, että tämähän on ollut niin kuin tuotanto alusta asti ollut aivan saatanallisen vaikea. Mm. Kertoo jotakin tosiaan se, että kun ei meinata saada edes pääosa esittäjää käästettyä. Käsikirjoitusta muutetaan lennosta ihan tosta noin vaan, ja leffahan on siis ihan täynnä klappivirheitä, siis ihan järjestäen täynnä. Niin. Mutta ne on silti saatu leikkauksella ja kaikella muulla vastaavalla semmoiseen kuosiin, että ne ei haittaa ensimmäisellä katselukerralla, ja sitten kun niitä rupeaa ylipäätään bongailemaan sieltä sun täältä ja tälleensä, niin siinä vaiheessa sen leffan on nähnyt jo niin monta kertaa, että siitä todennäköisesti jo tykkää. Pelkästään jo sen takia. Joo, ja tämähän käsikirjoitus perustuu siihen kirjaan, se Nothing Lasts Forever. Roderick Thorpen kirja. Yes, ja se puolestaan tämä kirja on jatko-osa saman kirjailijan kirjalle Detective. Kyllä. Josta on tehty sitten 20th Century Foxin toimesta, siis 60-luvulla on tehty saman niminen elokuva, jossa näyttelee Frank Sinatra. Kyllä. Ja eikö se Jere niin ollut, että siis sopimusteknistä syistä niin sitä jouduttiin tarjoamaan myös Frank Sinatralle varmaan etunenässä. Juurikin näin, siis, koska Detective oli tehty silloin aikanaan ja Sinatran sopimukseenhan kuului tämmöinen closure, että jos tällä ikinä tehdään jatko-osa, niin hänelle pitää sitä tarjota ekan. Niin. Ja jos hän ei ota sitä vastaan, niin käästätkää kenekä haluatte, mutta se pitää tarjota Sinatralle ekana. Niin. Ja no, niinhän ne tekivät. He tarjosivat sitä Sinatralle ensimmäisenä tätä pääosaa tästä elokuvasta, mutta herra oli siinä vaiheessa jo sen verran ikääntynyt ja ei ehkä nyt ollut enää hirveän kykeneväinen tämmöiseen filmiin, niin saattoi itsekin hoksata sen, että ihan kuin oikeasti, en tule. Mä päästän teidät nyt pälkähästä. Minä en tule. Kiitos ja näkemiin. Mä en nyt näe itseäni rollaattorissa menevän ympäri Nakatomi-buildingia ja siellä heittelemässä pommeja ja ammuskelemässä terroristeja. Ehkä, se olisi kyllä siisti versio. Vai esimerkiksi Troma-elokuva voisi olla hieno. Mä en ole vaan. Hard die. Mutta joo. Siis näinhän siitä tuli, ja siis tämä filmin budjetti oli 25 vai 30 miljoonaa dollaria, mutta hirveä hitti tämä oli, siis yllätyshitti. Mm. Yli 130 miljoonaa dollaria tienasi sitten, ja varmaan maailmanlaajuisesti vielä enemmänkin. Ja siis niin kun, tämä oli vuoden 88 kymmenenneksi suosituin elokuva sitten. Ja siis 88 vuoden tuottoisin toiminta-elokuva Rambo 3 tienas enemmän lippuluukulla, mutta Rambo 3
oli valitettavasti huomattavasti kalliimpi elokuva. Kyllä, sitähän kyllä, vähän se pidetään floppina kyllä, vaikka ei se varmaan tappio tehnyt, mutta kyllä se floppina pidetään. Mm. Mutta 88 vuoden siis tuottoisin elokuva oli ylivoimaisesti Dustin Hoffman ja Tom Cruise elokuva Rain Man, mikä on sinänsä kyllä kummallista. Siis niin kuin näin nykyperspektiivistä katsottuna, niin semmoisia elokuvia oikeastaan nykyään enää edes tehdä. Ei nyt ihan liikaa. Että kyllähän se, no, se on sitten oma lukunsa ja niin edes poispäin, mutta tota, se kertoo omaa tarinaansa myös siitä, että silloin 88 on vielä eletty sitä tietynlaista niin kuin auteur-ajan Hollywoodin jälkeistä maailmaa, missä on kumminkin vielä jonkun verran yleisö on halunnut myös näitä lainausmerkeissä oikeita elokuvia ja niin edes poispäin. Rain Man on tietysti semmoinen aika laskelmoitukin tapaus ja tänä päivänä ei ehkä ihan niin hyvin vanhentunut ja näin päin pois, mutta esimerkiksi toinen Dustin Hoffman elokuva vuonna 1977, joka teki myöskin isoja ennätyksiä, voitti palkintoja näin päin poispäin, Kramer versus Kramer, jota pidettiin niin kuin suvereenisti isompana ja merkittävämpänä elokuvana kuin samana vuonna ilmestynyttä Star Wars. Mm. Niin tämä kertoo sitä loogisesta jatkumosta, että mikä on ollut vielä tähän aikaan jollakin tavalla olemassa. Ja toistahan se tänä päivänä tietysti on ja näin päin pois. Mut jos niinku mietitään sitä, jos sä sanot, että Rain Man on vähän vanhentunut tällä, mutta niinku Die Hard ei ole vanhentunut. Ei pätkääkään. Siis tää on, mun mielestä tämä tuntuu vielä niinku hyvin modernilta ja tosi virtaviivaiselta elokuvalta. Tämä on äärimmäisen hyvin tehty. Tässä on hurjia stuntteja, hienoja pyroefektejä, se on se pienosmalli räjähty, kun räjähtää pilvenpiirtäjän katto. Ja sitten se, varsinkin viimeinen puoli tuntia, niin se on mun mielestä niin kuin ihan, siis 10/10 toimintatykitystä. Siinä McLean vittu lentää se paloletkun kanssa, ampuu ikkunan paskas, hyppää siitä, fuck, vittu hissi räjähtää itsestä, ei mitään järkeä, mutta ei, siis tää on niin kuin puhdasta niin kuin toimintaviihdettä niin kuin sen sanan varsinaisen merkityksessä. Ja yksi iso asia, mikä mun mielestä niin kuin justiin, no okei, tässä filmissä niin kuin kaikki loksahtaa kohdalle, mutta yksi tärkein komponentti on tässä nämä pahikset. Kyllä. Eli ensi kerta näyttelijä Alan Rickman. Ensimmäistä kertaa täyspitkässä elokuvassa ja ennen kaikkea amerikkalaisessa elokuvassa ja heti potti kotiin. Heti potti kotiin. Niin kuin, siis Alan Rickman on tehnyt uransa periaatteessa tällaisena badassia näyttelmällä. Mä oon joskus kuullut, että se on jossain semmoisessa joku Dirty Harry Potter. jossain semmoisessa. Minä en ole katsonut yhtäkään Harry Potter, mutta ymmärtääkseni Alan Rickman on isokin roolihahmo tässä sarjassa. Mutta niin kuin, tässä siis, mun mielestä siis se on jotenkin niin tosi effortless, miten se on niin kuin, tämä Hans Gruber, ja siis mä uskon, että tämä jätkä pystyisi johtamaan tämmöistä porukkaa, vaikka se ei ole isokokoinen äijä, mutta niin kuin nämä, ja muuthan on tämmöisiä kaappeja. Niin, ja siis Gruber on äärimmäisen älykäs hahmo, ja tosiaan Rickman oli tosiaan shakespeareläinen näyttelijä, suoraan Britanniasta korkeasta kouluista tullut, ja pitkä teatteriura takana jo tässä vaiheessa, niin siinä mielessä turvallinen kästäys, että tilanne, hahmo, niin aivan varmasti pystyy siihen kameleonttimaisesti sitten tosiaan sutviutumaan. Ja unohtamatta huumoria. Siis tässähän filmissä on paljon tämmöistä lakonista huumoria. Siis ei niinku vitsejä, vaan niinku, se tulee semmoinen niinku tilannekomedia tulee sitä. Paljon niistä oli siis ihan improvisoitu paikan päällä. Kyllä. Esimerkiksi, No muista pahiksista, mikä niin kuin, ei ole välttämättä näin vokaalia kuin toi Alan Rickman, mutta sitten Alexander Godunov, tämä pitkälettäinen blondi äijä sitten, kenen veli tapetaan heti ekana, ja se on niin kuin, tosi vittuuntunut sitä. Mutta kyllä, senkin hahmoja, siis ne, miten ne pelaa keskenään, niin siinä on semmoista niin kuin hauskaa vitsikkyyttä niin kuin koko ajan siinä. Se on se dynamiikka millä tämä elokuva kulkee eteenpäin. Kuten sanottu, tämä on tietyllä tavalla semmoinen niin kuin lightningina varo-leffa, just, että jos siellä ei kaikki nämä yksityiskohdat, kaikki nämä pienet asiat ei toimisi niin millin tarkkuudella hyvin, niin tämä olisi aivan taivahan varmasti helvetin paljon tyylisempi elokuva. Ja tosiaan se, että mistä mä tykkään Die Hardissa on se, että tämähän on nähty siis noin miljardi kertaa. Ainakin. Ekaan kerran 90-luvulla nähnyt ja en edes muista kuinka monta kertaa pelkästään jo silloin tuli katsottua, mutta siis vuosien saatossa nähty niin monta kertaa, että hyvä, ettei ulkoa muista. Mutta niin kuin tälläkin katselukerralla taas kerran siltä bongasin yhden pienen yksityiskohdan, mikä oli niin kuin vitsi, mikä on viimeiset 30 vuotta mennyt ihan ohi korvain.
Ja nyt vasta huomaan, että hetkinen, tuossa on tommonen. Mm. Kyseessä on tämä kohtaus, missä Joseph Tagagi tosiaan on siinä Alan Rickmanin Hans Gruberin tosiaan tentattavana, ja tämä päättyy siihen, että tosiaan Tagagi ei luovuta koodeja ja saa kuulan kallonsa siitä hyvästä. Niin sillä taustalla näkyy, kun Karl ja tämä toinen tämä tietotekniikkanörtti Theo on vierekkäin, niin Karl antaa setelin sille. No jätkät löynyt vetoa siitä, että antaako vai eikö anna, ja jep, näinhän siinä kävi. Mä taas puolestaan bongasin tällä kertaa siinä, kun se on se Bill Clay-kohtaus, että se Rickman on yrittää kusettaa McLeania, että se on karannut sieltä, se on niin kuin yksi niistä vangeista. Siellä taustalla on se nimitaulu, niin siellähän on elokuvan tekijöitä, se on periaatteessa niin kuin lopputekstit on siinä. Siinä on De Souza S, eli Steven E. De Souza, joka teki kässäri, ja sitten siinä heti alla on Dabont J. Kyllä. Eli, joo, ja oliko siinä vielä sitten Gordon Carrollkin, oli Carroll G oli siellä vähän alempana, niin se on pieniä hauskoja nuggetsia. Ja hei, jos otetaan nyt puheenaiheeksi Bill Clay-kohtaus, niin tämähän on tämä niin kuin monta kertaa, tai monet on väitellyt siitä, että niin kuin, mikä se kohtauksen pointti on, kun periaatteessa siinä on se idea se, että niin kuin John McClane tunnistaa Bill Clayn siitä, että sillä on vaan niin kuin hunch siitä, että se on terroristi ja se antaa sen aseen ja vähän niin kuin testaa sitä. Ja se on ihan fine. Mutta niin kuin alun perin se meni sillä lailla se kohtaus, että siinä kohtauksessa kun ne saapuu sinne siellä rekassa, ne synkronoi kellonsa nämä terroristit. Kaikilla on samanlainen kello. Ja sitten tässä kohtauksessa John McClane näkee sen kello, minkä se on aikaisemmin nähnyt niillä parilla terroristilla, mitä se on tappanut. Mutta ne on ilmeisesti leikattu pois ne kellojutut, koska sillä ei ole enää mitään pointtia, koska ne joutuu leikkaamaan sen synkronointikohtauksen sen takia, koska se tapahtuu siellä rekan sisällä. Ja siellä ei ole ambulanssia. Rekan sisällä ei ole ambulanssia, mikä on taas iso, itse asiassa se näkyy siinä, että ne tulee rekasta, missä ei ole ambulanssia, mutta se ei ole niin paha, koska se on aika... Se menee. Niin, se menee siitä, kun se, katso, se kamera liikkuu siinä, niin ei sitä välttämättä sillä lailla huomaa. Kuten sanottu, ihan vitun täynnä klaffivirheitä. Mm. Ja se kertoo siitä, että se käsikirjoitus ei ole todellakaan ollut valmis, vasta on käsikirjoitettu sitä mukaan, kun leffaa on kuvattu ja lopputulos on sen mukaan. Joo, ja siis sehän oli, se oli ihan niin kuin lopputuotannossa oli se idea, että hei, vittu, mikä se muuten on se pointti, että miten Hans Gruber ja tyypit on niin kuin olettanut päästävän pois, että okei, mitä jos niiden rekassa oli ambulanssi, ja sitten me saadaan tällä Tiolle saadaan sankarihetki, että se menee vetää. Argaille vetää Tio turpaan, niin saadaan se sankarihetki siinä, että se on ollut idea. Näin niitä filmejä tehdään. Että... Näin niitä filmejä tehdään, ja siis tässä näkyy niin kuin yksi kanssa tosiaan, kuten mainittu, klaffivirheitä ihan vitusti, sitä on kirjoitettu lennosta, jaada. Mutta tosiaan se, että mitenkä leikkauksessa ja ohjauksessa tämä on, kaikki on saatu kumminkin niin kuin soljumaan sillä tavalla, että esimerkiksi just tämä nyt Bill Clay-kohtaus, niin sen kohtauksen ansiosta me tiedetään, tai Hans Gruber tietää, että John McClanelle ei ole kenkiä. Sen takia ne rupeaa ampumaan laseja. Mm. Sen kohtauksen jälkeen John McClane rupeaa miettimään, että mitä vittua se Hans teki siellä, ja se tajuaa mennä tarkistamaan sen paikan ja löytää ne pommit. Joo. Siis kaikkea tälleen istutuslunastus. Se pitäisi teoriassa olla niin kuin hyvä, ettei mahdotonta siinä vaiheessa, jos sä koko ajan muutat käsistä. Mutta joskus näin onnistuu. Näin ne vaan saisin toimimaan. Vittu viekö. Joskus se vaan toimii. Who knows for that? Joo, kyllä. Ja siinä hauska, siinä kun katteltiin, niin molemmilla meillä on sama ajatus siitä yhdestä kohtauksesta, kun tähän tulee tämä, sanon mikä toi, Reginald Well Johnson, mutta se Al Powell saapuu ekaa kertaa sen Nakatomi Plazalle, ja sittenhän se John McClane kiinnittää sen huomioon se, että sillä lailla, että se heittää kuolleen terroristin sieltä ikkunasta siihen suoraan Al Powellin nokkapellille, ja sitten se kaahaa pakoon, ja sitten ne terroristit sieltä yläkerrasta ampuu sitä konekiväärillä. Niin molemmilla meillä oli se käsitys niin kuin pienenä, että siis John McClane ampuu sitä, mutta siis ei sitä voi syyttää, ei meitä voi syyttää sitä, koska se on leikattu sillä tavalla, että meillä näkyy se niin kuin pyssyn piippu, mikä ampuu ikkunasta kohti autoa. Kyllä. Ja sen lisäksi se lopettaa sen tulituksen, ja siinä välissä John McClane huutaa sieltä, "Welcome to the party, pal!" Ja siis sillä vaiheessa, kun me katsotaan tämän niin kuin oikealla kuvasuhteella, Blu-rayltä, 1080 ja isolta televisiolta,
niin totta kai me nähdään, että se ei ole mikään konepistooli, vaan se on konekivääri, millä sillä räimitään. Mm. Mutta katoppa tämä 90-luvulta 4:3 pikkusesta telkkarista, jossa on värisäädöt ihan päin helvettiä ja kaikki on vaan pimeetä. Mutta siis tämän kohtauksen olisi voinut muuttaa ratkaisut sillä, että olisi ollut yksi kuva, missä näytetään, että se saksalainen äijä painaa liipasinta ja huutaa shai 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 sikail sikail. Se pitää huutaa shai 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 sikail, koska kaikki saksalaiset tekevät näin. Kyllä. Ja siis, joo, sekin on semmoinen kohtaus, mikä mua aina hämmästyttää, että minkä takia kun ne FBI, mitä muuten näyttelee Robert Davi, toinen niistä FBI Johnsoneista. Johnson ja Johnson FBI. No, anyway, ne ajaa sitä helikopteria, niin minkä takia ne vetää sitä pillurallia siinä keskellä, siis niin kuin Los Angelesin katuja, niin kuin tosi pitkään ennen kuin menee sinne ylös sitten tekee se panttivankin hampa. Niin siinä ei mitään muuta pointtia kuin vaan se, että niin kuin saadaan niin kuin show off, tiedätkö, että meillä on helikoptereita ja me saadaan vitun siistiä kuvaa tästä. Oletteko tuottajat miettinyt, mihin teidän miljoonat meni tässä? niin. Mutta kieltämättä niin kuin se on huomattavasti kiinnostavampi kohtaus kuin vaan, että se lentää sinne kyllä, ylös. Kyllä, se on sitä dynamiikkaa se. No, kyllä. Hei, tämä tuli, 88 tuli Suomessakin elokuviin. Oliko tämä muuten kesäkuussa? 12. kesäkuuta se oli USA:n ensiltä, mutta sitten syksyllä tuli sitten Suomen ensi iltaan sitten ja K-18 napsahti ja tämä video tässä, mikä tässä niin on, niin about 40 sekuntia leikattu tämä ensimmäinen versio, eli siis mun mielestä se puuttuu se, kun takakin ammutaan päähän ja sitten yhtä terroristiampunta jalat muusiksi, mikä on squibit, se on ihan vitun siisti squibikohtaus. Kuinka lihaisat squibit siinä. Ja hidastettuna. Joo, vielä. Se on ihan mahtava. Sitten osa sitä tappelusta siinä, kun ottaa matseja Aleksandr Godunovin kanssa siellä lopussa. Ja sitten se, kun McLean nyppää lasinsirun jalan pohjasta, niin senkin on tyhmästi leikattu sillä lailla, että sitä se nyppäsy leikattu pois, niin se niin kuin Al Powell sanoi, että hei, me ollaan kuultu, että tai me lyödään susta vetoa täällä niin kuin jätkien kanssa. Sitten on leikattu pois se napsasu siitä puuttuu pari repliikkiä. Sitten se on, se nauraa siihen puhelimeen, että hei, me lyödään susta vetoa. Kiitti, hei. Kiitti vitusti, niin mä oon niin kuin kuolemassa täällä. Mutta joo, sittenhän se tuli myyntiversiona tämä ihan niin kuin vuoden parin sisällä toi siis pikkukoppana ja se oli leikkaamaton sitten. Mä luulen, että se johtuu siitä, että Reni, Suomen oma poika, teki tämän kakkosen ja sitten varmaankin Suomen lisä oli silleen, että tämä tuli, vaikka tämä on väkivaltaisempi elokuva mun mielestä, niin tuli leikkaamattomana elokuvateattereihin sitten tämä Renin versio, mikä mennään sitten seuraavana katsomaan, mutta hei. Näitetäänkö joku Tarvo sanoa, että oliko sulla mitään mainittavaa? No, oikeastaan tämä menee vähän samaan syppyyn sille, että kun arvosanoja ruvetaan miettimään, niin vitosta mä en anna, mä annan 4.5. Ja sen puolikkaan mä miinustan sen takia, että mä en vaan pääse yli siitä, että tämä elokuvan lopussa on ihan sama, onko se tehty vitsillä vai tahallaan vai mitä, mutta mun mielestä se on vaan niin saatanan typerä. Tiedätkö, jos taas Paul Verhoeven elokuva, niin se olisi silloin ihan, siis se olisi mustaa huumoria, satiiria. Se menisi, mutta sitten... Mä en ole ihan varma, onko se tässä tarkoitettu sillä. Se on vähän niin ja näin, koska jos tämä olisi Paul Verhoeven elokuva, niin niitä samoja kohtauksia olisi ollut 2 tunnin kestoaikana aika monta enemmänkin. Mutta siis tosiaan just tämä, että... Tämä Reginald Val Johnsonin hahmon, tämän Al Powellin hahmolla on tämä ongelma, että hän ei ole pystynyt tekemään muuta kuin vain konttorirotta töitä poliisissa pitkän aikaa, koska hän on ampunut lapsen. Hän on luullut, että lapsella oli ase ja se olikin lelu ja niin edes poispäin, traumatisoitunut siitä virheestään sitten ja tälleen. Ja elokuvan lopussa sitten tosiaan tämä Carl tulee tosiaan lainausmerkissä nousee kuolleista. Se nyt on jo lähtökohtaisesti helvetin tyhmää, että se ryömii sieltä katolta alas, se vaihokin peittoon kääriytyneenä ja piilottelee konekivääriä, rynnäkkökivääriä. Niin, kukaan ei huomaa missään vaiheessa toi 2-metrinen korsto. Plus, että viimeinen, minkä nähtiin, niin se oli hirtetty kettinkin. Ja plus, että se katto räjähti ihan niin kuin minuutti myöhemmin. Että se on jotenkin päässyt sitä irti, että oi vittu, tämä räjähtää kohta. Nämä on vielä semmoisia asioita, että mä vielä suostun katsoa ne sormien läpi. Tai mä sen toiminta-elokuvan, niin kuin benefit of a doubt ja niin edes poispäin. Mutta se, mikä mua kyrsii tuossa tai niin kuin harmittaa tuossa lopussa on se, että sitten kun tämä tosiaan Carl tulee sieltä ja Al Powell sitten tosiaan
tarttuu aseeseen ja ampuu hänet siihen paikoilleen, niin jumalauta, hirveet sankarimusikat. Hän pystyy tappamaan jälleen. Niin. Hän on amerikkalainen poliisi, pystyy niin ampumaan ihmisen hengiltä. Se on kuvattu ja se musiikki kertoo just, että tämä on niin kuin mahtavaa. Oikein hehku. Tämä on niin mahtavaa. Ihan vaan alleviivatakseen sitä vielä on sitten seuraavaksi Argyle ajaa sieltä autohallista oven kaukkujen pihalle. Niin se on saman tien tussari ojossa ja Bruce Willis tulee sieltä, älä ammu, se on meikäläisiä. Sori nyt vaan, mutta se on vaan niin vitun tyhmä juttu, että se miinustaa sen puol tähteä tästä. En mä tiedä, mä lasken. Neljä puol ei ole huono. Mä lasken sen, että se on joulun taikaa. Kun saa himon tappaa tai taidon tappaa jälleen kerran uudestaan, niin se on sitä joulun magiaa, joka meitä vie eteenpäin. Ja seuraavaksi punainen on joulun väri ja veri on punaista. Seuraavaksi meitä varmaan vie Rennie Harlin eteenpäin. This time, it'll blow you sky high. Is what you expected? No. This is just the beginning. On July 4th, Die Harder. Bruce Willis, Die Hard 2. Yippee-ki-yay, motherfuckers! Sitten katsottiin Rennie Harlinin ohjaama Die Hard 2 jatko-osa, eli Die Hard 2, Die Harder, tai suomeksi vain kuolleen ruumiini yli osa 2. Die Harder, vain kuolleen ruumiini yli 2, siinä on tosiaan nimi, mikä se oli. Nimi on ainakin kohdillaan, kyllä. Mutta tämähän on jälleen kerran perustuu kirjaan, eli 58 Minutes. Kyllä, juurikin näin. Ja sä et ole lukenut sitä. En ole. Enkä minäkään, mutta kirjailija oli, muistetaanko me se? Enpä muista. Ei me tiedä siitä, mutta niin kuin, se on kyllä hyvin niin kuin sitten, niin sovellettu tähän sitten, niin kuin jatko-osaksi sitten tällä. Eli juonihan tässä nyt varmaankin, mä en oikein usko, että siellä on ketään, joka siellä oikeasti katsomassa, joka ei olisi tätä elokuvaa ikinä nähnyt, niin kuin vittu kaikki on nähnyt, mutta anyway, John McClane suoraan ykkösestä, tai seuraavana vuonna sitten ilmeisesti, seuraavana jouluna on lentokentällä sitten, ja juman kautta juu, siellä on odottamassa vaimoa, että saapuu lentokone sinne, mutta tapahtuukin uskomattomia, nimittäin siellä on toi Eversti Stuart. William Sadlerin näyttelemä, tosiaan Eversti Stuart, joka siellä sitten suunnittelee tällaista pienimuotoista, tällä kertaa hän oikeasti terroristi. Kyllä, joo, siis tämä on ainoa Die Hard, missä on oikeasti terroristeja. Niin kuin tälleen varsinaisessa merkityksessä, heillä on poliittinen agenda. Joo, eli he ovat tämmöisiä vähän niin kuin tämmöisiä erittäin vahvasti niin kuin kommunismin vastaisia, tämmöinen Yhdysvaltain armeijan ja puolustusvoimien niin kuin sisäinen yksikkö sitten, joka... Kyllä, salaisia operaatioita suorittaneet täällä Valverden kuvitteellisessa valtiossa. Joo, kyllä. Ja sieltähän saapuu Valverdessä sitten entinen johtaja, jota näyttelee sitten Franco Nero, Esperanza. Kyllä. Niin, saapuu sitten vankina Yhdysvaltoihin ja kenraali Eversti Stuartin tarkoitus on sitten niin kuin, tämä vapauttaa sitten ja poistua paikalta vähinään. Ja hän niin kuin käytännössä ottaa sitten panttivangikseen koko lentokentän ja pitää vähän niin kuin siellä ilmassa lenteleviä matkustajakoneita. Niin lentoliikenteen sillä... ottaa haltuun, joo, ja käyttää sitä vääntöelementtiä. Joo, kyllä, mutta John McClane hän ei luonnollistikaan tätä niin kuin hyvällä katso ja alkaa sitten yhden miehen taisteluun tätä porukkaa vastaan. Kestää muusta tässä juuri mitään hyötyä. Ei siis kirjaimellisesti jopa tämä lentokentän poliisin omas SWAT-tiimi, joka on niinku konseptina minun mielestä aivan helvetin hauska tälleen niinku pre-9-11 maailmassa, että sulla on amerikkalainen lentokenttä, jonka poliisijaostolla on oma SWAT-yksikkö, jotka tussarit kädessä odottaa, että milloin ja rupeaa. Ja muutenkin vähän kummallista, siellä lentoasemalla on oma poliisiasema. No sekin, niin kuin sekin. Poliisiyksikkö, niillä on niin, ilmeisesti niin paljon niin kuin tämmöistä niin kuin, siis niin kuin, viranomaistyötä siellä asemalta. Pitää olla oma SWAT-tiimi ja oma poliisilaitos siellä. Ja me eletään kumminkin universumissa, missä on ihan ok tuoda lentokoneeseen. Käsimatkatavarassa on niin kuin taserit ja kaikki tämmöiset. Niin. Joo, kyllä. Peina. Mutta tämä nyt eikä siis tietenkään elokuvan... Niin kuin, ei ehkä ole viisasta alkaa miettimään näitä epäloogisuuksia, vaan niin kun kyse. Tämähän on Rennie Harlin elokuva, eli Rennie Harlin, Suomen oma poika, oli just tehnyt ensin Prisonin,
Nightmare on Elm Streetin, ja kun hän alkoi tekemään tätä, niin oli sitten vielä jälkityöstämässä sitten tuota Ford Fairlanea. Ja kyllä. Tarinahan kertoo sitten siitä, että Die Hard 2 epätoivoisesti etsittiin ohjaajaa, ja ketään ei oikein tuntunut löytyvän sopivaa kaveria siihen, ja John McTiernakin oli kuvaamassa Hunt for the Red October, ja mikä oli ilmeisesti hänen siis tämmöinen lempilapsiprojektiinsa. Mm. Hän, kun se teki menestyksen tästä Die Hard ensimmäisestä, niin sen varjolla pääsi tekemään sitten tätä suosikkiprojektia. Kyllä. Mutta McTiernan ei siis ollut vapaana tässä, ja kello käy, haluaa äkkiä jonkun ohjaaja, ja kuulemma sitten tuottajat ja Joel Silver ja kumppanit, ja sitten myös Bruce Willis itse oli mennyt sitten katsomaan Rennie Harlinin näitä dailyisiä tähän Ford Fairlaneista, ja katsoi, että vittu, olisiko tässä kova jätkä tekemään Die Hard 2, mm-hmm. ja ilmeisesti myös jopa Mr. Willis tykkäsi niin paljon Rennin visuaalista ansioista, että palkattiin sitten tähän. Joo, ja kertoo jotakin siitä. Siinä, missä puhuttiin aikaisemmin, että niin kuin ykkönen on tietyllä tavalla semmoinen lightning in a bottle, että siinä on niin tavallaan helvetin muista vastoinkäymiset ollut projektissa, että kaiken teoria ja järjen mukaan tämän ei pitäisi onnistua tämän elokuvan millään muotoa, mutta siitä tulee toimintaelokuvan niin kuin sapluuna teos, määrittävä klassikko käytännössä katsottuna. Niin en tiedä, onko se ollut vaan niin kuin huonoa tuuria vai onko ne oikeasti yrittäneet sitä samaa niin kuin jos me paskotaan tilanteet mahdollisimman paljon, niin ehkä tulee timanttia vahingossa, koska siis kertoo tosiaan jotakin siitä, että Renny on ollut kuvaamassa Ford Fairlanea ja Dailyissä on tultu kahtomaan ja tultu siinä vaiheessa siihen tulokseen, että tämä jätkä palkataan ohjaajaksi. Ja silti tämä tulee viikkoa ennen ensi iltaan kuin Ford Fairlane. Että se kertoo jotakin sitä, kuinka vitumuisilla sykkeillä ne on tykittänyt tämän läpi. Ja voi sanoa, että se ei varsinaisesti näy. Joo. Se ei, siis kun miettii, että mitenkä laadukkaita, esimerkiksi just nämä paljon hehkutetut pienoismallit ja mitenkä hyvältä näyttää ne toimintakohtaukset. Just. Ja mitenkä tämä on kumminkin saatu semmoiseksi soljuvaksi. Tämä on saatana 2 tuntia 15 minuuttia Kyllä. pitkä leffa. Ja silti se ei tunnu 2 tuntia 15 minuutilta, vaan se on oikeasti semmoista mukavasti rytmitettyä tykittelyä. Kyllä, kyllä. Olen ihan samaa mieltä, että niin kuin siis, okay, Die Hard 2 ei ole läheskään niin merkittävä elokuva kuin Die Hard 1. Tämä ei tehnyt kenestäkään niin kuin kameran edessä tähteen, mutta voi kyllä sanoa, että Rennie Hardista se teki kyllä tähden. Että se meni toista jo kertaalleen establisoitua. Tämä on oikeastaan, siis niin kuin, tämä oli niin kuin teos, millä Renny niin kuin lähti sitten isojen poikien kelkkaan ihan oikeasti. Kyllä. Ja siis eihän tässäkään nyt kaikki ihan mennyt niin kuin nappiin. Esimerkiksi niin kuin heillä oli kelien kanssa hirveä ongelma. Tämä oli se ainoa talvi, kun siellä, missä sitten piti kuvata tämä lentokenttä, niin ei yksinkertaisesti ei ollut lunta. Niin sitä jouduttiin roudaan joka paikassa tällä. Mutta täytyy sanoa, että siis niin kuin tämä elokuva on niin kuin siis visuaalisesti tosi tyylikäs, kuten Rennyn elokuvat ainakin tähän aikaan melkein lähtökohtaisesti aina oli. Ja myöskin siis Renny osaa käyttää kameraa ja Renny osaa hyvin käyttää, siis niin kuin ohjata niin kuin mielenkiintoisia toimintakohtauksia ja mieleen painuvia kohtauksia. Se, että tässä on hirveästi vaihtelua, että meidän ensimmäinen action-kohtaus on siellä se matka. Matkalaukkuterminaalissa, mikä on muuten vähän aika epärealistinen paikka, että siellä on savua ja hälytys, näitä hälytysvaloja. Miksi siellä menee ne kiskot menee ympäri ämpäriä? Ja mikä se semmoinen niin kuin matkalaukkujen murskauskone on, mihin se yhden ajan pää pistetään? No anyway, se on vasta alkua, nimittäin sittenhän se tulee seuraava suuri action piece siellä Skywalkilla se rakenteella oleva lentokoneterminaali sitten, ja se on ehkä vähän perinteisempi ampumiskohtaus. Ja sittenhän sen jälkeen on moottorikelkka takaa jo, kirkossa ammuskelua ja kaikkea mahdollista. Siis tosiaan se, että joka ikinen toimintakohtaus on vähän sen erilainen kuin toinen, että siinä on koko ajan jotakin mielenkiintoista päällä. Myöskin se, että niin kuin paras on jätetty ilman muuta loppuun. Eli siis mä en tiedä toista elokuvaa, missä niin kuin tapeltaisi niin kuin matkustaja lentokoneen siivellä. Kyllä. Mutta tätä minun ei varmaankaan, eikä Jeren tarvitse teille selittää. Kaikkihan tämän elokuvan on nähnyt kyllä. Ainakin toivottavasti. Toivottavasti kyllä. Kyllä mä muistan, että siis tämä siis oli iso juttu, kun ensimmäinen Die Hard tuli. Muistan elävästi, että tämä vuokrattiin
oli se, ai jumalauta, nyt oli kyllä hyvä filmi. Jotenkin musta tuntuu, että siihen aikaan, kun tämä tuli, mä en ollut sillä lailla kauhean niin kuin kiinnostunut varsinaisesti niin kuin perustoiminta-elokuvista. Siis sillä lailla, että Robocop vitu jees, no okei, Roadhouse tuli sinne vähän ennen kanssa. Jotenkin näitä huitteilla oli silleen, että niin kuin, enemmän, jos siellä oli jotain robotteja ja jotain avaruushommaa, niin ne oli niin kuin semmoinen, mikä oli aina tosi jees. Mutta muistaakseni tämä ensimmäinen Die Hard oli semmoinen, että niin kuin, okei, nämä action-filmit onkin muuten aika pretty damn sweet. Sitten tuli Die Hard 2. Ja muistan, siis tämä oli iso homma, eikä pelkästään, eikä vähiten sen niin kuin ansiosta, että siis se on suomalaisen juman kautta ohjaama, siis niin kuin tämmöinen maailmanluokan action-elokuva. Tässä oli budjetti puolet isompi kuin About, kuin ykkösessä, ja tämä myös tienasi lippuluukulla niin kuin, mitä, $240 miljoonaa, eli puolet enemmän kuin ensimmäinen. Vitusti ja vähän päälle. Joo, ja siis mä veikkaan, että se nyt ei ole ainoastaan Rennyn ansio, että se on tehnyt menevää elokuva, vaan myöskin sen ansio, että niin kuin Bruce Willis oli, tässä se oli vasta niin kuin nobody. Mm. Mutta kun tätä tehtiin, niin se oli jo, niin kuin, oli jo iso stara. Iso stara ja vielä niin kuin stara, jolla on niin kuin, tiedätkö, nousukiito vielä. Kyllä. Meneillään, niin se vahva vaikutusvalta vielä kaiken kukkurekselle, että hänen sanansa oli tietyssä määrin laki näissä projekteissa siinä pisteessä. Joo. Sekä hyvässä että pahassa, tarinoita riittää. Kyllä. Joo, täytyy sanoa niin sekin, että tässä on onnistuneesti tehty kyllä toi, että niin kun, se näyttää kylmältä ja lumiselta. On joo, siis kyllähän se totta kai nyt kun katsotaan Blu-rayltä ja isolta screeniltä ja tällaisen, niin kyllähän se nyt rupeaa totta kai näkemään lähikuvissa, että okei, lumi ei sulaa ihmisten otsalla ja on vähän tuommoista niin kuin kookosperunahiutale tyylisen näköistä kamaa, ei siinä mitään, mutta tosiaan niin kuin yleisessä atmöksessä se lavastus on todella hyvin tehty tässä, että ja lumimyrsky. Lumimyrsky näyttää aidolta. Siis, kyllä, että siinä oikeasti on semmoinen fiilinki, että no, suomalaisena Renny on ymmärtänyt sen, että miltä se niin kuin pimeä, synkkä, kylmä talvi näyttää. Ja se on saatu hyvin kaptivoitua tähän, että sulla oikeasti tulee vähän semmoinen niin kuin paleleva fiilis, kun sä katsot sitä kirkkotaistelukohtausta ja kaikkea tämmöistä. Että joo. Hieno kontrasti siihen sitten verrattuna siihen, että tässä on paljon tosiaan ammuskeluja ja räjähdyksiä, isoja aitoja räjähdyksiä. Niin kun katseltiin tässä, niin molemmat fiilisteli siinä, että ai saakeli, että siis tämä oli silloin niinku semmoinen peruselokuva, perus action elokuva, mutta nyt kun on katseltu John Wickia ja kaikkea tämmöisiä, siis semmoisia Furiosia ja mitä kaikkea, katselin just vähän aikaa sen Furiosa-trailerin, niinku. Siis mä oon katsellut, että näyttää keinotekoiselta ja kliiniselle, mutta se, kun nämä on oikeasti kuvattu, no okei, pääasiassa, totta kai siellä on joitain visuaalisia tehosteita, esimerkiksi se, kun McClane hyppää sillä heittoistuimella sieltä, niitä käsikranaatteja pakoon, missä on muuten by the way maailman pisin sytytysaika kyllä. Nämä on niitä elokuvan taikajuttuja. Taitaa olla muuten samoja käsikranaatteja, mitä on tuossa Lonkiskut näissä. Hyvin suurella todennäköisyydellä. Ne räjähtää just silloin, kun on tarpeen. Kyllä, juurikin näin. Mutta se ajatus siitä, että niin kun tänä päivänä ja aikana tämmöistä kädenjälkeä ja työstämistä näkee, niin se on poikkeuksellista. Se on, jonkun pitää oikeasti olla niin kuin intohimolla siinä hommassa mukaan, että se lähtee ylipäätään tekemään mitään tuommoista. Ja tähän aikaan tämä oli niin kuin perustandardi. Tämä oli se, niin kuin se ruisleipä ja vanienjäätelö perussetti. Tätä niin kuin tuli liukuhihnalta Hollywoodissa ja Herran Jumala taivaassa. Mutta siis ihan viimeinen loppukuva, siinä on se matte painting, missä kamera loittonee siitä ja John McClane kävelee sieltä, kun ne lentokoneet näkyy siellä taustalla. Niin se on, tiesitkö sitä, että se on maailman ensimmäinen digitaalinen matte-efekti, mitä on elokuvaan tehty. Eli siis se on, niin kuin, on maalaus, missä oli lentokoneita ja se on niin kuin, sitten kun se, sitä ei varmaan perinteisesti pysty tekemään, että missä se kamera niin kuin loittonee siitä, mutta se on jotenkin silleen, digitaalisesti tietokoneella pistetty sitten siihen kuvaan se maalaus sitten, että semmoistakin tässä on tehty, että tavallaan voi sanoa, että on CG-urahurta ja sitten periaatteessa. Mutta niin kuin kuitenkin, että no, 90 oli valmistusvuosi, että Abyssi tuli 89, niin että ei se oli ihan uutta tekniikkaa siihen. Kyllä, ihan tämmöistä niin kuin no sen verta groundbreakingia siinä suhteessa, että tässä elokuussa nähdään tasan tarkkaan yksi kuva, joka on sillä tavalla tehty. Joo. Siinä missä tänä päivänä ja aikana nähdään elokuvia, mitkä on tehty täysin sillä ihan alusta loppuun asti. Mutta
eihän tämä nyt sellainen groundbreaking filmi ole kyllä, että siis ei tämä nyt varsinaisesti tuo mitään uutta, ja tämä ei ole mun mielestä läheskään niin muistettava elokuva kuin ensimmäinen, mutta niin kuin se täytyy sanoa, että tämä tekee sen tosi hyvin, mitä se lähtee tekemään, että tota niin, tämä on todella viihdyttävä, siis se, että niin kuin tässä on, siis voisi kuvitella, kun tämä on tämmöistä niin kuin periaatteessa vuoristorataa, että jossain vaiheessa kävisi sillä, että hoho, kauankohan tämä vielä kestää. Niin, että siihen puutuisi. Niin, mutta ei tämä missään vaiheessa ei kyllä ole sillä tavalla, mä en ole ikinä kokenut sitä sillä lailla. Ja myöskin se, että niin kuin, tämäkin on tullut katsottua aika helvetin monta kertaa. Muutaman kerran tässä melkein 40 vuoden aikana. Niin, että tämä on tullut katsoa helvetin monta kertaa, että varmaan sitten tullaan katsoa vielä uudestaankin, että tämä aina jaksaa viihdyttää. Että mä voisin väittää, että niin kuin, vaikka tämä ei ole niin hyvä kuin ensimmäinen Die Hard, niin tämä on ehkä viihdyttävämpi kuitenkin. Tämä tietyllä tavalla joo. Siis mä olen tietyllä tavalla vähemmistössä siinä suhteessa, että mä tiedostan sen, että ykkönen ja myöskin kolmonen on elokuvallisesti molemmat niin kuin silleen miljoonia kertoja parempia. Että minä päivänä hyvänsä, niin tosiaan nämä vie elokuvallisesti sen voiton kakkosesta. Mm. Mutta kakkosta mulla on aina hauskin katsoa. No. Se on se, minkä mä niin kuin palaan useiten näistä, koska se on niin hyvällä tavalla typerryttävä elokuva. Mm. Että se on tosiaan, se on tasan tarkkaan niin vakava kuin tuommoisen mäiske-elokuvan pitää olla. Että se ottaa ne tosiaan toimintakohtauksensa vakavissaan, vaikka ne on aivan järjettömän typeriä. On. Ja siis niin onhan tässä, niin kuin, tässä on paljon ehkä tuntuu, että on ad-libattuja vitsejä siinä. Mm. Eli niin jälkeenpäin keksitty. Esimerkiksi se, missä se on laskuvarjo tippuu sen päälle. Se on laskuvarjo siinä, hey, where's the fucking door? Vai mitä se sanoi jotain. Ja sitten se, mikä niin aina jotenkin pistää silmään, se on se tyhmä kohtaus, kun se lähtee sieltä lennonjohtotornista ja sitten menee sieltä hissikuiluun ja sitten jotenkin päätyy sinne kellariin. Niin siis se, niin kuin se yhtäkkiä se seisoskelee vaan siinä kellarikäytävästä. Sitten, joo, mitähän vittua, niin kuin taas niin kuin mä oon keskellä täällä terrorista, taas uusi kellari ja taas ilmastointikanava. Mm-hmm. Mutta kun ei se ollut niin kuin Nakatomi Buildingissa, ei se ollut ikinä kellari. Esimerkiksi. Mutta niin kuin, kun se niin kuin monta kertaa tässä elokuvassa hokee sitä, että taas, voiko taas niin kuin sama käydä niin kuin samalle jätkälle. Mm-hmm. Niin kuin siis, se olisi voinut ihan hyvin leikata pois siinä se kohta. Se voisi olla ihan yhdessä ainoassa kohtauksessa, että se vähän noituu tuota ja sitten se on done, mutta kun se tulee eri muodoissa, ainakin mitä laskettiin 3 kertaa ainakin. Niin, että tarviiko se nyt alleviivata niin helvetisti, kyllä joo. Mutta siis kunnon vanhanen toimintaa, paljon kiroilua. Siis tosi yllättävän paljon kiroilua tässä. Siis kaikki hahmot kiroilee ihan vitusti. Joo, se, varsinkin tämä Carmine, se poliisipäällikkö, mitä Francis, Dennis Franz esittää. Niin mä lautan, se pistää menemään kirosanaa. Ja sitten McLean sanoo, you fat fuck. Ja kaikkea tämmöistä. John Amos, eli sitten, sanon mikä sen nimi oli. Majuri Grant. Grant saapuu paikalle, sekin on semmoinen potty mouth. Koko sekin alkaa tuuttaa, fuck that, fucking bullshit, that fucking shit. Kaikki, niin kuin, siis mä tykkään tosta. Se on lapsellista ja typerää, mutta se on, gosh darn it, se on oikeasti hauska. Kyllä joo. Huomaa, että esimerkiksi mekin Dress-videolle, kyllä me katsottiin näitä elokuvia, se piti jäljitellä sama kielenkäyttö. Ehkä vähän jotakin aistettavissa yhtymäkohtia. Mutta hämmästyttävää oli se, että tämä on mun mielestä paljon väkivaltaisempi leffa kuin toi ensimmäinen Die Hard. Tässä on enemmän tappamista, enemmän verisiä kohtauksia. Niin jostain syystä elokuvatarkastamme sitten päästetään K-16 läpi. Mene ja tiedä. Mä väittäisin, että siinä on syynä se, että tämä on ohjaus on Renny Harlin. Se on Renny laittu vähän Finlandiat soimaan sinne elokuvaan. Ai niin, tässä soi Finlandiakin. Niin. Ja sehän oikein lämmittää sydäntä tätä nauhoittaessa, kun nauhoitetaan, niin on itsenäispäivä on tuossa yli huomenna, niin kyllähän se lämmittää tällainen niin kuin suomalaisen miehen sielua, kun kuulee Finlandia hymniin ja sitten Bruce Willisia ammutskelee ja lentokoneet räjähtelee, kyllä. Kyllä. Mutta siis se on, tästähän löytyy, tässä Blu-rayilla on joitain poistettuja kohtauksia kyllä, mutta sitten löytyy YouTubesta vielä sitten näitä workprint-kohtauksia, joissa on pari veristä kohtausta enemmän. Esimerkiksi se, kun Robert Patrick eli T-Tonnia ammutaan, niin siinä on
pari reikää enemmän selässä, niin kuin näkyy niissä YouTube-klipeissä. Sitten kun se sama henkilö, siis Robert Patrick, kun se ampuu sitä poliisia, että you look like a sitting duck, ampuu suoraan ottaa, niin se niin kuin näytetään lähikuvassa, kun toi takaraivo räjähtää. Mä en tiedä, onko kyseessä sitten niin kuin, siis nämä niin kuin MPAA-leikkaukset, vaan onko se sitten vaan niin kuin todettu, kun ne on tehnyt tätä workprinttiä, että okei, ehkä käytetään toista kuvakulmaa. Koska siinä myös siinä workprintissä on se kohtaus, mitä ei ole poistetuissa kohtauksissa ollenkaan, mutta kun näytetään se, että kun se brittiläinen lentokone, niin se, ennen kuin se crashaa, niin näytetään niitä lentokoneen matskustajia, niin siinähän me tässä teatteriversiossa nähdään se, kun se yksi lentoemäntä puhuu sille mummelille, että joo, kohta laskeudutaan tällä. Meille pariskunnat, että joo, me varmistettiin, että kerkette jatkolennolle. Kyllä. Ja kaikkea tämmöistä inhimillistä sitä tulevaa tragediaa. Mutta se, mikä siinä on siinä workprintissä, voitte katsoa sen YouTubesta, niin siinä niin kuin nukke putoo maahan ja sitten näytetään se lentoemäntä ojentaa sen sille niin kuin pikkulapselle sitä. Oliko siinä workprintissä vielä, vai oliko se tässä teatteriversiossa se, kun se on se palava lentokoneen hylky, että se löytää sen? Joo, se on. Se oli tässä, joo. Mutta siinä vähän niin pohjustettiin se, mutta niin kuin, vähän tarpeettoman julma. Se ei ole silleen, että se menee jo koomisuuteen asti siinä suhteessa, että kun se on kumminkin yksi pitkä otos, kun se lentoemäntä kävelee sitä käytävää pitkin, se yksi kerrallaan käy yhdelle ja toiselle porukalle sanomasta kaikki hyvin, kaikki oikeasti hyvin. Ja sitten vielä pikku. Sitten vielä pikku lapsille lilun kanssa siellä. Mitä seuraavaksi? Lauman nunnia. sokeiden kokoontuminen on siellä. Pistää tutin vauvan suuhun. Tai kun koiranpet. Menimme vaimoni kanssa juuri äsken naimisiin. Minulla on matkalla. Minulla on pesue koiranpet. Katso, kuinka söpöjä he ovat. Se olisi varmaan puuttunut siitä vielä. Se ehkä on ihan syy sen, minkä takia se on leikelty, ja sillä ei ole välttämättä ollut MPAA:lla mitään. Ei, mä ajattelin, että ne on, niin yleensä ne on totta kai elokuvia paljon, niin kun ne tuotantovaiheessa ne testaa niitä ja kattelee, niin silloin niitä leikellään pois. Kyllä, että niin siis Rennyn historian tuntien, niin se, että vankila joutui MPAA:n saksittavaksi, cliffhanger joutui MPAA:n saksittavaksi ja aika helvetisti joutuikin ja tälleen, niin siinä suhteessa mä en ole yhtään yllättynyt, että tässäkin on, nämä niin pahimmat goreet on niin sitten, että ne on ollut, mitäpä jos otatte vaan pois. Niin, menee ja tiedä, kyllä. Mites noi sun pahikset, niin, tai sun mielestä nämä pahikset, niin... Mä pidän suunnattoman paljon. Mä että tosiaan, tosi hyvin onnistunut. Siis pelkästään no tosiaan, kuten mainittu, se, että nyt meillä on niin kuin ensimmäistä ja ainoaa kertaa periaatteessa ihan niin kuin puhdasveriset terroristit kyseessä. Ja ensinnäkin mä pidän siitä, että tuon ajan tosiaan niin kuin mentaliteetin vastaisesti ei menty sieltä matalimmasta aukosta. Että olisi voinut laittaa arabiterroristit sinne ja tosiaan tehdä se vielä ajankuvaan kuuluvasti törkeästi silleen, että se on niinku valkoihonen, jonka naama vaan maalataan ja laitetaan Robert Forster esimerkiksi tai David Susetit ja tämmöiset vastaavat, niin tehdään arabeja semmoisista henkilöistä, jotka ei arabeja ole. Niin, ja mutta tässä mennään tosiaan siihen, että nämä ovat valtion tosiaan rahalla kouluttamia huippuammattilaissotilaita, jotka nyt vaan sattuu olemaan kiihkoilijoita ja se on se kiihkoilu mennyt sitten kaikessa kierteessään sinne huippuunsa asti ja tässä on lopputulos sitten, niin se on heti jo paljon mielenkiintoisempaa, että se on tavallaan, niin kuin ne, tavallaan osa syyllinen tähän tragediaan on se hallitus, joka on niitä omia sairaita projektejansa siellä Etelä-Amerikassa tärväilyn menemään ja tosiaan se, että siihen on laitettu oikeasti hyvät näyttelijät, että William Sadler tosiaan pääpahiksena aivan vitu huippu. Kyllä. Ja ultimaattinen karismamies. Myös John Amos. Franco Nero. Siinä on kovaa tykittelyä. Plus sitten nämä rivimiehet on kaikki aika persoonallisia justiin. On joo. Robert Patrick on ja sitten on tämä musta jätkä, ketä... Joka nimeä en ikinä muista, mutta hän, joka oli muun muassa prinssille morsiamessa. Von Dier Curtis Hall, niin se ottaa matsia siinä alussa, ottaa siellä. Niin. Brusen kanssa. Joo, kaikki on niin kuin, jollain tavalla niin kuin persoonallisia, muistettavia. Ainakin nämä, niin kuin, ne isot hahmot niistä. Että siinä, vaikka, no, kyllä mä sanoisin, että Hans Gruber on
vielä parempi kuin William Sadler, mutta aika onnekkaasti ja siis hyvin kästetty kyllä, että niin kuin, meillä on kaksi elokuvaa, missä on erinomaiset pahikset kyllä, molemmista kyllä. Ja ei muuten yhtään hiljennetty se kolmannen osan kohdalla. Ei muuten, ei todellakaan kyllä. Onko tämä sun mielestä Renny Harlinin paras elokuva? Ei, tämä ei ole Renny Harlinin paras elokuva. Minä olen aina pitänyt eniten Ford Fairmanista ihan tällainen samaa mieltä. Mutta tämä on tosiaan, niin kyllä tämä sillä aika kärkikahinoissa kulkee Rennyn filmografiassa. Ja ylipäätään niin kuin Die Hardin puolella, niin kuten sanottiin, kyllä ykkönen ja kolmonen on elokuvallisesti paljon parempi. Ja ne on paljon, miten se sanoisi järkevästi, ne on ehkä aikuismaisempia elokuvia kuin tämä. Mutta kuten sanottu, mulla on aina eniten hauskaa tämän kanssa, että tämä menee tietyllä tavalla suosikki Die Hardiksi silleensä. No Tähtien kanssa, niin tosiaan tämä on 4. Joo. Ihan mun mielestä 4 ei ole huono arvosana mistään kohdasta, mutta koska tämä on niin luokattoman pöljä elokuva, niin ei voi millään hyvällä tuomalla tulla vitosta ruveta rätkimään siihen päälle, että 4. Joo, kyllä, joo, aika samalla linjalla, joskus ehkä jopa 4,5, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä nelonen on, no se on silti aika kova, ottaa huomioon, että tämä on tämmöinen puhtaasti viihde elokuva kyllä. Ja tarkoitettu nimenomaan vähän niin kuin vuoristorata-tyyliseksi ajeluksi, vähän niin kuin Predator 2, mikä, eikö se tullut, se tuli vuotta myöhemmin sitten, oliko se samana vuonna toi Predator 2? Väittäisin, että 92 olisiko tullut. Niin, no anyway, mutta siis niin kuin, mun mielestä ne on vähän samankaltaisia filmejä, siis siinä mielessä, siis rytmitykseltään ja niin kuin visuaaliselta tyyliltään sitten kyllä. Se on vähän tämä tietynlainen, niin kuin justiinsa Die Hard 2, Predator 2, Robocop 2, kaikki on minun mielestä mainettaansa huomattavasti parempia elokuvia, mutta tietenkään yksikään näistä ei pääse ensimmäisen osan tasolle ja niin edes poispäin. Mutta siinä on semmoinen solidi 4 tähteä per leffa. Kyllä, kyllä. Rykelmä. Kyllä, ei siinä paljon muuta sanottavaa sitten ole, mutta niin kuin, nyt sitten eiköhän mennä katsomaan sitten Die Hard with a Vengeance. Koston enkeli. Bruce Willis, Jeremy Irons, Samuel L. Jackson. Congratulations, you're still alive. Yippee-ki-yay, mother... In a John McTiernan film, Die Hard. With a vengeance. No niin, nyt sitten katsottiin Die Hard with a Vengeance, eli kolmas osa Die Hard-sarjaa, Die Hard Koston enkeli vuodelta 1995. Kyllä. Ja ohjaajan pallille palasi taas sitten John McTiernan, eli sama jätkä, joka ohjasi sen ensimmäisen, ja Renny jäi rannalle ruikuttamaan. En mä tiedä, kysyttiinkö Renniä tätä ohjaamaan. Joo, ottaen huomioon, että kurkunleikkaajasarja oli just tapahtunut, niin siinä voi olla mahdollisuutta, ei paljon soiteltu. Ei välttämättä soiteltu, kyllä, mutta joo. John McClane palaa tässä osassa ja hän on muuttanut takaisin New Yorkiin ja eräänä päivänä sitten sattuu ikäviä asioita, eli tämä Bonvit Teller, tämä tämmöinen joku tavaratalo räjäytetään ja sillä se saadaan vähän niin kuin koko New Yorkin huomio sitten niin käy ilmi sitten niin, että terroristit haluavat sitten, että John McClane alkaa tekemään pieniä niin kuin nimenomaan John McClane. Nimenomaan John McClane lähetetään pienelle niin kuin askareille sitten. Ja jos hän ei sitten suoriudu näistä tyydyttävällä tavalla, niin aina räjähtää uusi pommi. Kyllä. Simon Says oli tämä alkuperäisen kässärin nimi ja sen piti olla Mark Dacascos leffa sitten ja sitten Warner Bros. Osti tämän kässärin sitä varten, että ne olisi jalostanut sitä tappavaa se neljännen elokuva. Mutta jostain syystä se sitten suunnitelma hylättiin ja siitä tehtiinkin sitten tämä Die Hard kolmas osa. Kyllä. Ja tämähän oli vaikea tuotanto siis siinä mielessä, että Bruce Willisillä oli tosi paljon sanottavaa siihen, että niin kuin minkälaista ollaan tekemässä. Ja Bruce Willis oli hylännyt montakin kässäriä tätä ennen sitten, mutta tähän se sitten lämpeni, että tästä voidaan saada hyvä Die Hard-elokuva. Kyllä, ja tosiaan yksi näistä hylätyistä käsikirjoituksista, niin kuin kerrot tuossa aikaisemmin, niin myöhemmin jalostui näinkin laadukkaaksi elokuvaksi kuin Speed 2, Cruise Control. Mä en muuten ikinä nähnyt Speed 2. No,
etpä ole paljon menettänyt. Näin olen ymmärtänyt, kyllä. Mutta hei, tässähän on paitsi Bruce Willis, niin sitten toinen niin 90-luvun suurimpia staroja, Samuel L. Jackson. Harmi, kun mulla ei tässä nyt ole sellaista VHS näyttää, mutta niin kuin Samuel L. Jackson oli helvetin kuumaa tavaraa tähän aikaan ja suoraan Pulp Fictionista ja mitä kaikki oli tehnyt. Ja tähän se sopii kyllä niin kuin niin kuin naula päähän meidän. Täydellisesti. Tämä on itselleen se elokuva, mikä silloin 90-luvulla aikanaan tullut nähtyä, missä olen ensimmäistä kertaa Sam Jacksonin, Sam Jacksonin tosiaan nähnyt. Ja vasta sen jälkeen tuli sitten itselle Pulp Fictionit ja myöhemmin hän tuli sitten Long Kiss Goodnight, mikä oli Suomessa tosi iso juttu ja niin edes poispäin. Suomessakin. Mä taidan muistaa Sam Jacksonin ensimmäisenä muistan tuosta National Lampoon's Loaded Weapon, mikä on hirveän hauska filmi. Mielestäni se on tänäkin päivänä vielä hirveän hauska filmi. On se yksi parhaita parodioita, kyllä. Siis mä oon nähnyt tämän leffoissa, tämän Die Hard with a Vengeance. Ja siis mä muistan, kuinka iso tapaus se oli, kun se tuotiin niin elokuvissa. Tämä oli ensimmäinen Die Hard, mitä pääsin katsomaan virallisesti elokuvissa. Ja siis Suomessakin, mä oon melko varma, että se tuli kesän aikaa, tai ainakin sitten niin alkusyksystä tai jotain, ja siis sitä oli mentävä katto, ja muistan, kun porukalla mentiin katto, ja jes, niin kuin kaikki oli niin mehuissa, koska niin kuin yksinkertaisesti tämä räjäytti pankin, ja siis vuoden suosituin elokuva kyseessä oli. Ja kyllä mä uskon, että useimmat siellä myös koti katsomassa ja useimmat, joka kattelee action-filmejä, niin pitää tätä varsin onnistuneena action-filminä. Kyllähän tämä loppukädessä on ja tämä on siis järjettömän iso elokuva. Kyllä, Tämä on kumminkin loppujen lopuksi, näin tuntuu hassulta sanoa tälleen, mutta vain perustoiminta-elokuva. Ja silti tämä on näin isolla tosiaan kynällä piirreltyjä, että on oikeasti tosi isoja set-piecejä. New York on kuvattu todella selkeästi ja laajassa kuvassa ja tälleen, joka ei ole ollut mitään halpaa. Ei todella edes silloin. Edes silloinkaan. Ja se, että siellä on kumminkin niin kuin isoja toimintakohtauksia, isoja räjähdyksiä, isoja niin kuin taka-ajoja ja kaikkea vastaavaa, niin se on huikean kokoista katseltavaa niin kuin tämmöiseksi elokuvaksi. Kyllä. Joo, ja siis tässähän on pahiksena itse Jeremy Irons, joka sitten esittää Hans Gruberin veliä, eli tämä ensimmäisen osan pääpahis, jota näytteli sitten toi Alan Rickman, mutta Jeremy Ironshan oli kyllä niin kuin hyvin establisoitu brittinäyttelijä tässä kohtaa, ja mun mielestä vetää oikein hyvän Hans Gruber-veljen roolin kyllä tässä. Siis tämä jatkaa sitä hyväksi huomattua kaavaa, että tosiaan otetaan oikeasti tämmöinen laadukas brittinäyttelijä, joka kykenee. Tämä tosiaan Ironshan tekee tässä tosi monta niin kuin kansalaisuutta esittää tässä. Mm. Siitä tulee vähän tämä sama touchi, mikä oli ykkösessä, että Hans Gruber tosiaan, vaikka onkin saksalainen, niin tosiaan pystyy käyttämään eri aksentteja ja kameleonttimaisesti muuntautumaan siinä, niin nyt se viedään vielä pykälää pidemmälle. Että yhdessä kohtauksessa tosiaan Simon Gruber näyttelee hollantilaista yhdessä kohtaa. Kukkakauppiasta. Sitten amerikkalaista rakennusurakoitsijaa. Ja näin päin pois. Että siinä on selkeästi tämä tosiaan sama fiba. Pieni nice touch kyllä siinä suhteessa. Mutta siis filmin suolahan on kyllä ehdottomasti nämä kaikki tämmöiset pommiansat ja pommihaasteet, mitä tämä Jeremy Ironsin esittämä pahis sitten niin kuin järjestää John McClaneille. Kaikki on verhoiltu niin kuin Batmanin arvuutta ja pahiksi tyylisesti. Että kaikissa on aina joku tämmöinen niin kuin sanaleikki tai arvoitus mukana. Mutta hienona twistinä tässä on sitten kuitenkin se, että takanahan on sitten ryöstö, että ne meinaa sitten Federal Reservista sitten, mikä on Wall Streetillä, niin pölliä kaikki nämä $140 miljardia in gold bullions, niin sehän on tässä kaiken takana. Vähän niin kuin samalla, vähän niin kuin otettu yksi yhteen niin kuin tämä idea tästä niin kuin ensimmäisen osan tästä niin kuin terroristi-isku naamioituna, niin kuin se, tai ryöstö naamioituna niin kuin terroristi-iskuksi, niin kyllä. Se on hyvä. Ja niin kuin sä tuossa aikaisemmin jo vähän petasit sitä, mutta mun mielestä tämä toimii helvetin hyvin juuri sen takia, että siis New York tässä on niin kuin oma hahmonsa kyllä. Nämä kaikki paikat, autenttiset paikat, Harlem, Central Park, kaikki mitä tässä on, Wall Streetit, niin mä en tiedä, onko tämä kaikki kuvattu sitten, niin kuin nämä ulkokohtaukset oikeasti New Yorkissa, mutta niin kuin, siis näyttää, se ainakin näyttää. Ainakin se on uskottavasti kuvattu. On, siis jos mietitään näitä niin kuin
kuuluisia sekä vanhoja että uusia elokuvia, mitkä sijoittuu New Yorkiin ja sitten on kuvattu jossakin Torontossa tai jotain tämmöistä, että joku Jason Takes Manhattan tai uudemmista elokuvista Scream 6 ja tälleen, niin niistä näkee niinku 5 sekunnissa, että okei, täällä on tämä yksi kohtaus, mikä on kuvattu New Yorkissa ja loput on sitten jostakin ihan muualta. Ja se, mikä pisti muuten silmään tällä kerralla, kun katseltiin tämä, niin tämä kuitenkin välttelee nämä kaikkein kliseisimmät New York-nähtävyydet. Jos. Tässä ei ole Vapauden patsalla, ei Brooklyn Bridgellä, eikä sitten tuossa niin kuin Times Squarella olla. Ei, se VTC välähtää yhdessä pienessä kuvassa ja sitten tosiaan FDR-sillat ja muut vastaavat on kyllä, mutta nämä niin kuin stereotypisimmat, niin näitä vältellään kyllä. Ja ihan hyvä. Ja lisäksi mistä mä tykkään aina tässä on niinku myös se, että niinku, siis tää, paitsi että tämä New York nähtävyyksiltä on hyvin autenttisen tuntunut, mutta nämä myös nämä kaikki sivuosan esittäjät, niinku, siis siinä on paljon näyttelijöitä, mitä mä en oikeasti muista nähneeni missään muussa leffassa. Mä veikkaan, että ne on ihan autenttisia, että ehkä jopa oman alansa edustajia, ketä siinä niinku tuodaan niinku ruudulle, että opettajia ja sitten se yksi äijä, se mikä tietää kaiken niistä padoista ja se, mikä ajaa rekkaa ja tällä. Niin, siis kaikki toimii tosi hyvin. Niin kuin. Ja siis mä sanoisin, että siis tämä elokuvan ehdottomasti niin kuin vahvin osa on siis ensimmäinen alkupuolisko kyllä. On. Se on aivan huikea. Siis se ylipäätään mä pidän suunnattoman paljon siitä, että tässä on tiedostettu se, että nyt tehdään kuuluisan ison toimintasaagan tosiaan 3. osaa. Niin tässä alussa ei niin kuin ruveta yhtään se enempää niin kuin mehustelemaan sitä, että no niin, nyt John McClane saapuu ja tehdään sitä iso juttu, vaan ei vaan tämä leffa alkaa ja se rupeaa heti meininki käynnistymään siinä ja se kaos ja paniikki ja toiminta ja muu vastaava lähtee heti rullaamaan. Kyllä. Katsoja vedetään mukaan siihen vähän niin kuin sillä ajatuksella, että okei, sä tiedät yhtä paljon kuin nämä poliisit tietää tässä. Ja se juoni rupeaa niin kuin pikkuhiljaa punoutumaan samaa matkaa hahmoille, mutta myös katsojille. Kyllä, siis ehdottomasti hyvin rakennettu elokuva, kyllä, mutta niin kuin siis, tässä on aina vaan niin kuin se iso mutta. Että mitä enemmän tämä elokuva sitten etenee, niin valitettavasti tämä vaan hajoaa käsiin. Ja okei, mä tiedostan, siis tämä on ollut todella haastava käsikirjoitus varmasti kyllä tehdä niin kuin, ja kuka se Kässärin kirjoittaja tässä? Jonathan Hensley. Joo, ja sanoiko, mitä se oli ohjannut siihen? No siis hänen ohjaustöistään niin varmaan kuuluisin on tämä Thomas Janen Punisher-elokuva, Marvel-leffa. Ja enemmän establisoitunut nimenomaan käsikirjoittajana. Korjatkaa, jos mä oon väärässä, mutta muistelisin, että olisi jopa käsikirjoittanut ekan Speedinkin. Okay. En ole ihan sata varmaa, että sellainen mielikuva on. Mutta siis toiminta-elokuva käsikirjoittaja ja siinä mielessä yleensähän Hollywood-elokuvissa, tämmöisissä elokuvissa, niin on nimenomaan se, että okei, siellä on se yksi käsikirjoittaja, joka on kreditoitu, ja sitten 5-6 eri tyyppiä, jotka on kreditoitu tai ei kreditoitu, jotka on sitten muokannut sitä käsistä jatkuvasti. Niin tässä on se poikkeuksellinen, että Hensley on ainoa kreditoitu, ihan niin kuin käsittääkseni hän on ainoa, joka sitä on sitten kynäillyt koko ajan uusiksi ja uusiksi ja uusiksi. Joo. Josta päästään sitten tosiaan tähän, että siis samalla tavalla kuin ykkönen, niin tämähän oli käsikirjoitus, eli jatkuvasti, siis ihan tauotta. Mutta siinä toisaalta taas, missä ykkönen on tosi solid ihan loppuun asti, tiedätkö, se toimii se toteutus kuitenkin. Ja myös kakkonen on tosi solid niin kuin tarinaan kerronnallisesti ja niin kuin toiminnan painotukseltaan tosi solid. Mutta niin kuin, mun mielestä siis, niin kuin aina tämä hajoaa loppua kohti niin kuin enemmän ja enemmän tämä Die Hard with a Vengeance. Ja mä pystyn oikeastaan nimeen sen kohdan, missä se alkaa lopullisesti hajoa. Se on se, kun John McClane on siellä akveduktissa ja se tarttuu siitä, kun se vedet tulee sen päälle, se tarttuu siihen tikkaan se. Sitten se lentää sieltä ylös, ja sitten Samuel Jackson huomaa sen, hei mitä vittua, John ja sitten kurvaa siihen. Tässä kohtaa tämä kässäri menee niin kuin oudoille urille, ja sitten se ei ikinä palaa siitä. Se jumps the shark, niin jumps the shark on tosi hyvä termi käyttää tuohon, että niin kuin, siis se niin kuin rikkoo sen illuusion, niin kuin, jos sitä vielä oli, että tämä on niin kuin jossain määrin tapahtuu oikeassa maailmassa, niin se viimeistään rikkoo sen illuusion siinä. Kyllähän tässä vähän on kieltämättä se, että mitä enemmän tätä elokuvaa ajattelee, niin valitettavasti sitä enemmän se myös mureeneekin siinä. Eli vahva suositus on siihen, että kun katsoo Die Hard 3, niin kannattaa vaan antaa sen vielä, eikä keskittyä liikaa. Joo, siis en mä sitä suinkaan sano, että niin kuin nämä kaikki pitäisi olla tosi realistisia tällä, etteikö voisi nauttia. Siis mä nautin tästä elokuvasta siitä huolimatta, mutta siis se, että niin kuin musta tuntuu se, että niin kuin siellä on
pienellä viilauksella olisi voitu saada tämä loppu niin kuin timmimään kuntoon, jolloin se ei ehkä haittaisi niin paljon, siis se, että se vähän niin kuin lipsuu ote siinä niin kuin keskivaiheella tällä. Jos siinä olisi vahva niin kuin loppuratkaisu, niin sen voisi antaa anteeksi. Mutta kun se loppuratkaisu vielä on niin kuin tosi huono siis siinä mielessä, että siinä ollaan siellä laivalla, kaikki on varmasti nähnyt, että laiva räjähtää, siellä ei ole sitä kultaa. Luullaan, että siellä on se kulta. Ja sitten John McClane tajuaa aspiriinipurinukan pohjasta, että jaa, tämä on se rajanylityspaikka, se mikä se nyt onkaan. Nordeslinges. Ja sitten totta kai ne on heti hoksaa mennä helikoptereiden kanssa. Ja heti löytää sen niiden majapaikan siellä. Ja sitten alkaa mun mielestä tosi juosten kustusti tehty niin kuin tämä viimeinen loppukähö. Ja ehdottomasti mun mielestä tämän leffan pitäisi loppua siellä laivalla. Sinne vahva lopputaistelu. Niin, kuin niin vahva kuin esimerkiksi Die Hard 2 tai 1, niin mä veikkaan, että sen voisi antaa jo anteeksi. Kyllä. Mutta niin kuin, siis se tuntuu niin kuin tosi siltä, että niin kuin, okei, meidän pitää keksiä jotain. Joku niin kuin nokkela twisti tähän, ja kun se ei vaan toimi, se ei kestä todellakaan yhtään päivänvaloa, kun sä vähänkin ajattelet sitä tarkemmin, mikä on tosi harmi. Joo, ja siis kertoo jotakin sitä käsikirjoituksen ongelmista siinä suhteessa, että tähänhän on kuuluisasti kuvattu siis alkuperäinen loppu, joo, joka on helposti saatavilla ihan tämänkin Blu-ray-ekstroista löytyy ja niin edes poispäin. Joo, täältä löytyy tästä boksin, niin juu. Ja se on vielä huonompi. Joo, eli se on vielä typerämpi. Eli kerropa, mitä alkuperäisen lopussa sitten tapahtui. Me katsottiin heti perään alkuperäinen loppu tähän. Kyllä, ja siis tosiaan sehän on kaikessa yksinkertaisuudessa, kun se laiva räjähtää, niin sen jälkeen tosiaan se homma jää siellä New Yorkissa vähän niin kuin sitten siihen, että FBI rupeaa ruoppaamaan sitä lahtea sieltä, että missä se kulta nyt sitten piileskeleekään, ja John McClane saa potkut poliisista, koska hän on tämän kaiken aiheuttanut, ja tosiaan McClane sitten, hänestä tulee tämä koston enkeli, että hän lähtee metsästämään Simon Gruberia ympäri Eurooppaa, ja löytääkin hänet sitten jostakin nimeämättömästä valtiosta kahvilasta istuskelemassa juomassa pullollista konjakkia kaikessa rauhassa, ja haastaa hänet sitten viimeiseen leikkiin, eli joo, ottaa kiinalaisen raketin heittimen, josta on quote unquote tähtäimet ja suuntanuolet hiottu pois, jotenka sinä et voi tietää, että kumpaan suuntaan se todellisuudessa ampuu, ja laittaa sen siihen pöydälle, ja aina kun Simon Gruber pystyy vastaamaan oikein hänen arvoituksensa, niin Gruber voi pyörittää sitä, että kumpaan suuntaan se nyt sitten mitä ampuukaan, ja lopussa sitten painaa liipasinta, ja kuinka ollakaan se raketti sitten osuukin ääneen. Ne. Vähän edes lähde avaamaan, kuinka vitun typerä tämä juttu on, mutta siis mikään tässä ei mitään järjellistä niin kuin tässä lopussa. Ja se nopeasti selittää, että joo, suitan on aspiriinipullosta, niin mä soitin sen lääkeyhtiölle, ja siitä sarjanumerosta mä sitten jäljitin sen tänne kaupunkiin. Ja tuo pieni apteekki tuossa vieressä. Joo, se on toi pieni apteekki, ja siis totta kai se hengaa siinä, niin kuin, kun se on pöljy 140 miljardia kullassa, niin totta kai se palasi siihen samaan kaupunkiin, missä on kotona. No anyway, ja sitten tämä raketinheitin juttu, että jos sä ammut, jos mulla on tässä pöydä, jos meidän välissä on raketinheiti, mä painan sitä liipasinta tietämättä kumpaan suuntaan se kuti lähtee. Huolimatta siitä, kumpaan suuntaan se kuti lähtee, no mä lautan, me kuollaan kummankin. Hyvin suurella todennäköisyydellä. Se kumminkin raketinheitin ei toimi sillä tavalla, että se lähtee vaan yhteen suuntaan siitä. Siinä on se takapotku. Niin ja myöskin vaikka lähtisi, niin kyllähän se granaatti räjähtää sinne. Niin jos mä olettaisin, että se osuu tähän henkilöön, niin se varmaan se granaatti räjähtää. Ja vaikka ei räjähtäisikään, niin se räjähtää viimeistään siinä vaiheessa, kun se osuu sinne seinään sinne takaa. niin se, kun kaikki kuolee kuitenkin. Ne varmaan baarimikkokin kuolisi siinä. No suurin piirtein. Joo, mutta siis onneksi ne vaihtoi sen lopun. Kyllä se on parempi loppu, mikä tässä lopulta saimme sitten, mutta niin kuin sekään ei ole. Okei, paitsi se on tyhmä, niin se ei ole se niin kuin hirveän tyydyttävä loppu. Että se menee juosten kustusti tämmöiseen niin kuin helikoptereiden kaksintaisteluun. Ja siis, niin kuin, jos se olisi edes sillä lailla, mä voisin antaa sen anteeksi niin kuin sen lopun, jos se olisi niin kuin semmoinen niin kuin, John Woo Hardboiled tyylinen action set piece. John McClane tulee kahdella aseella. Hey motherfuckers,
Samuel L. Jackson, konepistoli. Yo, ass on. Ne alkaa ampua ja sitten okei, sä menet tonne ja mä menen ton. Ammuta. Verta roiskuu tällä ja hirveetä mättöä. Typeräksi. 10 minuuttia niinku uskomatonta actionia ja sitten niinku joku viimeinen taas. Okei, Simon, now I fucking say. Alkaa vetää turpaa tällä ja sitten niinku kunnon lopputappelu. Se on niinku 2 minuuttia kestävää. John McClane juoksee helikopteria karkuun ja sitten ampuu sähköjohdon siihen ja se on tässä. Niin. Jaa. Vähän niin kuin silleen lössähtää, kun ottaa huomioon, että miten niin kuin kireäksi se on viritetty se elokuva ennen sitä. Niin se on harmittaa tällä, mutta siis en mä nyt silti voi sanoa, että tämä on paska elokuva. Tämä on hirveän älyttömän viihdyttävä elokuva. Tämä on vitu hyvä elokuva. Ja siis tämä on semmoinen elokuva, joka kestää katselukertoja. Kyllä. Tähän mennessä kaikki Die Hardit on ollut semmoisia. Näitä voi katsoa vaikka kuinka monta kertaa, aina nämä viihdyttää. Viimeksi viime jouluna olen katsonut osat 1-4 ja tosiaan tässä sitä taas ollaan ja ei tunnu missään. Nämä on oikeasti hyvää peruslaadukasta toimintaviihdettä. Kyllä. Joo. En tiedä, mitä sä antaisit tähän verrattuna kahteen ensimmäiseen, niin miten sä ränkkäisit tämän kolmannen osan? No siis mun tekisi aina hirveästi mieli sanoa, että se on parempi kuin kakkonen näin niin kuin elokuvallisesti, mitä se käytännössä katsottuna on, koska siis se oikeasti se New Yorkissa tapahtuvat episodit, ne on todella huippuja. Ja siis uniikkeja. Mä en tiedä toista elokuvaa, mikä olisi tolla lailla niin kuin sijoittuisi keskelle elävää suurkaupunkia. Kaikki on tosi eläväistä siinä ja siis se on hirvittävän hauska ja jopa jännittävä se, niin kuin se justi ensimmäinen tunti. Kyllä. Ja se imee suorastaan mukaansa, kyllä. Jos elokuvallisesti, jos ajatellaan ylipäätään Die Hard 3, niin ihan esimerkiksi kun Michael Caymanin musiikki, sama säveltäjä ja taas kerran mukana, se on muuten yksi yhteen sama score kuin ykkösissä, mutta sitten sinne on tuotu mukana tämä When Johnny came marching home, vanha sisällissota-aikainen marssihymni. Se on niin. Sopii mun mielestä helvetin erittäin hyvin tähän elokuvaan. Ja siis mun mielestä se on semmoinen signature-tune, että niinku aina kun mä mietin tätä kolmatta osaa, se tulee aina mieleen heti. Kyllä. Kaksi musiikkipätkää, mitä tästä aina muistaa, on When Johnny came marching home ja Hot Town. Kyllä, joo, siis aivan mahtava. Ehkä elokuvahistoriat, ehkä niinku parhaat 20 sekuntia elokuvan aloittaa, missä soitaan justi. Tämä on samanlaisesti iso räjähdys. Siis ja kaikkia tämmöisiä niinku elokuvallisia ratkaisuja tässä on tehty ihan niinku top notch, ihan huippuunsa asti. Niin sen myötä on sanottava, että kyllä mä niinku vähän lackluster lopusta huolimatta, niin kyllä mä menen siihen samaan 4,5, mitä mä menin ykkösenkin kanssa, että ei ole täydellinen, mutta on niin kuin toiminta-elokuvana ihan top tier kamaa, että vahva suositus. Joo, mä sanoisin, että niin kuin sikäli kummallista, että mun mielestä niin kuin Die Hard, no tietysti Die Hard 1 on omaa luokkaansa, se on omanlaisensa klassikko ja trendsetteri kyllä, mutta Die Hard 2 mun mielestä soljuu paremmin, siis ihan loppua kohti, ja se on oikein rytmitetty siinä, ja siis niin kuin periaatteessa paperilla se on parempi, mutta niin kuin jostain syystä mä mieluummin ehkä katselen tämän kuitenkin, tämän niin kuin kolmannen osan. Niin kuin, kyllä. Se ehkä johtuu siis siitä justiin tästä New York-hommasta, tai sitten myös siitä, siis että tässä on Samuel L. Jackson niin kuin elämänsä voimissaan niin kuin suoraan Pulp Fictionista. Motherfucker that's, motherfucker you, motherfucker that. Niin kuin, ja hyvää kielenkäyttöä, tosi törkeitä vittuiluja tällään. Niin kuin, hyvin siis kirjoitettu hahmo, helvetin hyvin. Ja tässä niin, nimenomaan, ja siis tässä on hirveästi kaikkia pieniä nuggetteja, mihin tarttua. Siis pieniä sketsejä, yksityiskohtia. Niin kuin. Yksi, mikä niin kuin tällä kertaa kiinnitti suunnattomasti huomiota, jolloin naurahdin ihan ääneen asti, on se, että kun ekaa kertaa, kun Sam Jackson ja John McClane on tosiaan siellä poliisiasemalla, ja Sam Jackson sitten puhelimessa vittuilee tosiaan tälleen Simon Gruberille, niin kaikki muut poliisit on ympärillä, kun se lyö luurin korvaa niin Sam Jackson, niin kaikki on vähän siltä, voi helvetti, mitä nyt tapahtuu. Ja John McClane on niin kuin vittu hyvä. Ja muutenkin, tätä vaikka niillä vähän sitä kinastelua on siinä niin kuin Riggs Murdoch-tyyliin, mutta niin kuin kuitenkin selvästi nämä kaksi miestä on samalla aallonpituudella, ne nauraa toistensa jutuille kyllä. Kyllä. Niin kuin, siinä niin kuin rakennetaan hyvin tämmöistä niin kuin hyvää sanan parhaassa merkityksessä tässä buddy fiilistä kyllä. Tämä on niin kuin silleen helvetin hyvä semmoinen oikein oppikirjaesimerkki hyvin tehdystä buddy-toimintameilumista siihen nähden, että kovaa kamaa siinä suhteessa. Joo.
Mutta muistaakseni annoin 4 tähteä tälle Die Harderille sitten, niin kyllä, nämä on mun mielestä samanarvoisia kyllä, että niin kuin sanotaan 4 tai 4,5, mä oon vähän undecisive aina silloin tällä, mutta niin sanotaan tällä kertaa se 4 tähteä, niin en kopioi sinun vastaustasi. Mutta valitettavasti sitten asiat ottavat huonomman käänteen. Did you want to say something? Yippee-ki-yay, mother. Live Free or Die Hard, tai toisaalta nimeltään Die Hard 4.0, niin kuin me sitten pääsimme tästä Euroopassa nauttimaan sitten aikanaan. Eli elokuva vuodelta 2007, ja ohjaajana oli sitten tämä äijä Len Wiseman, joka on siis ohjannut muun muassa tämän ainakin ensimmäisen sen, se on Underworld, ja sitten muistaakseni myös sitten tämän Total Recall remakein, joka on ihan vitu huono. Kyllä. Mutta tässä sitten pääsi ohjaamaan Bruce Willistä, tässä digitaalisen ajan Bruce Willistä sitten, eli siis vittu... Siis mua vitutti aikanaan, kun tää tuli ihan vitusti, siis se, että niin kuin, okay, Die Hard 4.0 ja sitten Analog Hero in a Digital Age tai jotain tämmöistä väännöstä. Ja sitten tätä, okay, vittu, tässä on kaikkia tietokonehakkereita ja karateäijää tai parkouräijää ja kaikkea tämmöistä. Jopa niin kuin sitten tämä, nähdään pienessä roolissa tämä toi Jay ja Silent, Kevin Smith. Kevin Smith myös niin. Siellä, joo. Eli siis... Mä näin tän aikaisin, vittu silloin heti kun se tuli elokuvateatteri ensi-ilta, ja siis mä voin sanoa, että mä vihasin tätä yli kaiken kyllä. Mutta mennään nyt ehkä vähän asioissa edellä, ja ehkä nyt on aika enemmänkin selittää tästä filmistä. Kyllä, tähän tosiaan jatkaa sitä samaa jatkumoa Die Hard-saakassa, että taas kerran ei ollut alun perin Die Hard-elokuva. Ei. Tosiaan alkuperäinen käsikirjoitus oli elokuvalle, jonka nimi oli niinkin hieno kuin... www.3.com, eli worldwar3.com. Tämmöinen tekno jännäri toiminta rymistely ja perustui ilmeisesti artikkeliin, mikä kertoi tämmöisestä niin kuin hakkereiden graalimalja tempusta nimeltä Fire Sale. Joo, ja eli niin artikkeli, joka kuvasi niin kuin kyberhyökkäyksen totaalista kyberhyökkäystä USA:han nimenomaan. Kyllä, ja 9/11 takia sitten tämä www.3.com-kässäri hyllytettiin, että sitä ei tosiaan tehty, ja muutama vuosi myöhemmin sitten tosiaan, kun Die Hard 4 saatiin sitten masinoitumaan ja tälleen, niin tämä kässäri otettiin ja työstettiin sitten Johnny McLeanon kanssa vähän uuteen uskoon. Ja... Ja tässähän meni yllättävän kauan kuitenkin, että tosiaan 12 vuotta sitten Die Hard with a Vengeanceista, vai 11 kyllä, vuotta. Kyllä. Ja siis sitähän ennen, mä muistan sen uutisen, kun tuli, että vähän sen jälkeen, kun oli tullut Die Hard with a Vengeance, että tulee Die Hard 4. osa, ja sitten piti sanoa, se luki, että Tears of the Sun oli se alaotsikko. Ja sitten kyllä, siinä luki jotenkin, että John McClane taistelee terroristia vastaan viidakossa tai jotain tämmöistä. Jotain sellaista. Mutta se ei ikinä materiaalistu, se elokuva, mutta kuitenkin Bruce Willis tykkäsi siitä Tears of the Sunista, sitä nimestä niin paljon, että sitten hän tuli erikseen tämä Tears of the Sun-elokuva. En ole varma, onko mä ikinä nähnyt sitä. Ei ole kovin kummonen tapaus. Hyvin unohdettava blackluster. Joo. Niin edes poispäin, mutta... Joo. Mutta tämä elokuva nyt sitten tosiaan, niin tälle on annettava minun mielestä niin kuin pienet pisteet siitä, että tässä sentään niin kuin yritetään pitää tätä legasia yllä niin kuin siinä suhteessa, että meillä on ihan praktikaaliefektejä, siellä on räjähyksiä, pienosmalleja, siellä on välillä oikeasti aika niin kuin päätä huimaavia kuvausgimikkejä taka-ajokohtauksissa, että siellä on oikeasti autoilla vedetty 1 000 ja 100 Washington DC:n kaduilla ja on niin kuin raha näkyy. Joo, näinpä. Että samalla tavalla näkyy kuin 3. osassa, niin tässä näkee sen, että ne on osanneet pistää sitä fyrkkaa myös oikeisiin asioihin. Joo, eli juonista nyt ihan sellainen pähkinän kuoressa, eli siis John McClane menee random tehtävälle sitten, koska se on vierailemassa tytärtään sitten tuolla Washington DC:ssä, joten kytät soittaa, että hei, viittikö tehdä
palveluksen näille FBI-äijille, että käy pidättään tämä yksi hakkeriäijä niin keskellä yötä, ja se menee, ja sitten yritetään tappaa sitä hakkeriäijä, ja tästähän sitten John McClane sitten joutuu sitten vähän niin kuin vasten tahtoaan sitten niin kuin kuljettaa tätä ympäri kaupunkia, tätä hakkeriäijä, joka on tämmöinen vähän nerdy äijä, mä en tiedä kuka tämän näyttelijä. Justin Long. Niin, Justin Long, joka on nerd äijä sitten, mikä tietää kaiken tietokoneesta tällä, ja sitten pikkuhiljaa alkaa tämä niinku tää fire sale -hyökkäys sitten niinku masinoitumaan, eli ensin vedetään liikenne sekaisin ja sitten kyllä. Wall Street sekaisin ja tota noin. Sitten rupeaa tulemaan Bernarutto -hyökkäysilmoituksia joo. sinne sun tänne valtion rakennuksiin. Ja... Tämä vähän sama, pyrkii vähän samaa tavoitteleen samaa fiilistä kuin Die Hard with a Vengeance, tämmöisen suuren katastrofin tuntua. Mm. Ehkä se osu jotenkin, kyllä se jossain määrin pystyy tekemään sen. Siis kun, niin kuin sä sanoit, että raha näkyy, että tässä on isoja kuvia ja laajoja kuvia ja näitä tämmöisiä uutislähetyksiä. Siinä näkyy, että niin kuin, toki on tämmöistä suuren katastrofin tuntua. Mutta kyllä tämä ehkä on ehkä mun mielestä vähän klaustrofobisempi elokuvi kuitenkin kuin Die Hard with a Vengeance, mikä oli hirveän laaja. Tämä ei niinkään keskity siis siihen tämmöiseen... Niin kuin, mikä siinä oli pääosassa, oli New York, itse kaupunki oli niin kuin hyvin suurissa roolissa, mutta tämä on aika lailla keskittyy John McClaneen ja sitten tähän jätkään. Joo, ja siis siinähän, tässähän on niin kuin selkeä kasvu siinäkin suhteessa, että meillä on pilvenpiirtejä, meillä on lentoasema, meillä on kokonainen suurkaupunki, nyt meillä on koko itärannikko. Niin, nimenomaan. Sitä itärannikkoa, sitä yritetään kyllä muutamaankin otteeseen vähän niin kuin maalata, että nyt mennään West Virginiaan, nyt ollaan DC:ssä, nyt ollaan Jerseyssä, nyt ollaan siellä täällä tuolla. Mutta se jää vähän silleen sivuosaa siinä mielessä, että se ei tunnu niin laajalta liikkuminen, että kun ne etäisyydet on niin massiivisia, niin sitten se on sitä, että nämä istuu autossa ja juttelee keskenään, mitkä on ihan fine, mutta... Ja. Ei siinä tule semmoista. Siis, ei tule semmoista fiilistä, että ne oli edes kauan matkusti mihinkään. Mm. Se on niinku näin. Se on heti niinku kulman takana on se paikka. Kyllä, ja siis se just, että niinku elokuva alkaa siitä, että on kirjaimisesti 3 AM, mikä adressoidaan ihan suoraan. Ja sitten kun saadaan tämä Justin Longin kuljetettua DC:hin, niin tosiaan siellä on jo keskipäivä. Että ne on niinku kirjaimisesti ajaneet läpi koko yön, ja se ei näy missään se fatigue ja tälleen. Niin se on vähän silleen se... Joo. Yes, niin. Joo, mutta niin. Niin kuin mä sanoin tuossa heti alkuun, että siis silloin kun tämä tuli, niin mä vihasin tätä yli kaiken. Ja sitten kun mä oon katsonut sen tästä, tämä suomalainen Blu-ray-boksi, niin, niin siinä on se PG-13-versio. Tämä oli ensimmäinen kerta, nyt kun Jere toi tämän, niin kun tämän R-rated-version, katsottiin se, niin siis... Kyllä mä sanon, siis tää tuntuu paljon paremmalta elokuvalta. On siinä ero. On siinä ero. Siis mä oon ymmärtänyt, että siinä oli vaan tosi vähän niin kuin lisäyksiä tässä, niin kuin tässä R-rated-versiossa tuohon PG-13 nähden, mutta siis siinä on tosi paljon tätä niin kuin John McClanen karskea kielenkäyttöä, ja tuossa just ennen kuin alettiin nauhoittaa, niin puhuttiin siitä, että siis kun se on 3 elokuvaa ollut, missä tämä hahmo on niin kuin estabilisoitunut sitten, varsinkin sankariksi, joka osaa käyttää hyvin niin kuin tämmöistä... Niin kuin uhkaavaa puhetta ja kyllä. Intimidation. niin sitten kun se sä menet tähän vitun pikkukakkosversioon, niin se niinku niin vittu mä niin muistan sen niin vitutti saatana aika joka kerta kun mä oon kattonut sen niinku ja sit, mä vieläpä ostin sen satana suomalaisen DVD sen missä lukee Yippee-ki-yay edition. Ei se on mikään. Se on ihan tavallinen sama versio kuin siinä mä katsoin mitä vitun paskaa tää niin on saatana. Kusetusta. Sitä se on. Niin. Mutta siis mun täytyy sanoa, mä tykkäsin paljon enemmän nyt tästä R-rated-kutista, ja siis tää on varsin solid toiminta-elokuva siis siinä mielessä, että niin kun, tää rullaa tosi hyvin, tässä on hyvin vähän mitään sumantokohtia, mutta siis mä en tiedä mikä tää pituus oli, vähän reilu pari tuntia. 2 tuntia 8 minuuttia tai niin, jotain. Siis tää ei, vaikka siis tässä on paljon actionia, niin siis tää ei niin kun ala pitkästyttää missään vaiheessa, mikä voisi olla hyvinkin mahdollista. Että siis varsinkin tämmöisessä niin kun modernissa toiminta-elokuvassa, että siihen puutuu alta aikayksikön, mutta tosiaan tässä on älytty nimenomaan se, että tosiaan kun me tehdään tämmöistä legacy-elokuvaa, että meillä on kirjaimisesti 80-luvulta asti jatkunut elokuvasarja, missä on tietyt odotukset, että niin kun ne ihmiset, kun ne tulee katsomaan kaikkien näiden vuosien jälkeen 4. osaa tämmöiseen saagaan, niin vittu ei niille saa minun mielestä antaa siinä vaiheessa mitään soihdu eteenpäin passaamiselokuvaa tai tämmöistä, että hei, tässä on se hahmo, mistä sä oot aina tykännyt, tapetaan se pois ja annetaan eteenpäin, että mitä vittua.
Ei, tehkää nimenomaan silleen, tehkää elokuva, joka on neljäsosa sitä samaa sarjaa, eli että siellä on kiroilua, väkivaltaa, typeriä vitsejä, yliampuvaa toimintaa, praktikaaliefektit, kaikki menoa ja meininkiä. Ja tosiaan se, että leffahan alkaa melkein heti toimintakohtauksella. Kyllä, joo. Et siinä on tosiaan heti, ensin luodaan se pikkuhiljaa se pohjustus tästä hakkerihommasta ja heti perään tulee tämä kohtaus, missä John McClane ja hänen tyttärensä suhdetta avataan, että se ei ole mikään helppo. Et se on tosiaan, siellä on paljon tapahtunut ikäviä asioita ja tälleensä. Ja sitten kun se saman tien menee hakemaan sitä Justin Longia ja siellä on palkkatappajat perässä, niin vittu saman tien rupeaa pyssyt paukkumaan heti ja alkaa, jo. Kämppät räjähtelee ja on tykitystä ja toimintaa ja huutamista ja meuhkaamista ja tälleen. Ja me ollaan niin kuin leffassa mitään 10 minuuttia sisällä. Että just näin, että siis vähän, tässä mennään yhtä nopeasti asiaan kuin Die Hard with a Vengeanceissa kyllä. Kyllä. Ja Kostonen kielessä samalla lailla. Niin, mutta siis okei, actioni, siis se on muuten solid. Siinä on muutama aikamoinen ylilyönti kyllä, mikä saa John McClanin tuntumaan teräsmieltä. Esimerkiksi se, että auto kieppuu ilmassa ja ne kyykistyy ja se osuu kahden auton päälle niin, että sattuu se ajamaan sitä ohi. Joo. Sitten kun se John McClane kiihdyttää rikkinäisellä poliisiautolla kohti helikopteri, joka tulittaa, niin se sattuu hyppään sillä oikealla lailla sitä tietullista niin, että se lentää päin helikopteria ja helikopteri räjähtää. Ja by the way, tässä vaiheessa se yksi parkour, ja se ei mitenkään haavoittunut tässä. Se tipahti helikopterista, mikä räjähti. Se ei käynyt mitään. Ja samaan tuo, sitten se karate kung fu muija sitten siellä vähän myöhemmin. Sitä ajettiin päin autolla sisällä toimistorakennuksessa niin kuin monen seinän läpitte, niin se vaan niin kuin tuntui, että se oli vaan ärsyttävää. Minor inconvenience. Mutta tietysti sokerina, piste iin päällä, sokerina pohjalla on aivan lopussa tapahtuva. Tämä varmaan useimmat ihmiset muistaa, jotka on nähnyt tämän elokuvan. Tämä uskomaton F-35 hävittäjäkohtaus, että John McClane ajaa rekalla semmoisessa niin kuin moottoritie liittymässä, mikä on jostain syystä 5 kierrosta korkea. Ja jumalauta F-35, mitä mä en oikein tiedä, pystyykö se tekemään, niin että se niin kuin lentää kuten Harrieri sillä lailla. Vähän niin kuin ympäri sitä niin kuin liittymää tällä ja ammuskelee ohjuksia ja joka paikka räjähtää. Ja John McClane joka jopa niin kuin joutuu hyppäämään tämän F-35 siivelle sitten. Suffaamaan siihen vähän. Niin siis on sillä, että what the fuck. Ai. Se on vähän, sanotaan näinpä, että se on ehkä se ainoa kohtaus, missä siis tämä elokuva menee sen yhden askeleen liian. Siis siitä tunnistaa, että okei, tämä on nyt niin kuin tämä ei ole enää Die Hard-elokuva. Tämä on nyt niin kuin moderni tämmöinen toiminta-elokuva. Moderni, oikeastaan niin kuin jopa supersankari toiminta-elokuva. Mutta se täytyy kyllä sanoa tämä niin kuin puolustuksessa sillä lailla, että niin kuin siinä missä me kritisoituin Die Hard with a Vengeance ja siitä, että se justiin se niin kuin kolmas näytös, se pudottaa pallon täysin. Mutta tämä on ihan mun mielestä hyvin onnistuttu rakentamaan sillä lailla, että siinä on niin se paras tavara on siellä lopussa. Kyllä, kyllä. Tämä ei niin kuin mun mielestä lässähdä missään vaiheessa. Tämä kulkee semmoisen orgaanisen kaaren kyllä, läpi siinä kyllä suhteessa, että meillä on hyviä toimintakohtauksia siellä sun täällä. Mä itse pidän sitä Woodlawn-kohtauksia, missä just se Maggie Q vetää kungfulla John McClanea turpaa ja tekee kiitoksena tästä John McClane retuttaa sitä tukasta ja hakkaa nyrkillä niin, että hiukset jää käteen. Joo. On niin todella törkeätä kamaa. Ja että niin kuin kaikkia tämmöisiä kohtauksia, ja sitten se vasta lopussa niin kuin rupeaa paisumaan sitä vääjäämätöntä kohden, niin se on hyvä kaari siinä suhteessa. Ja sitten yksi asia, mitä kanssa pitää kritisoida tässä filmissä, että musta vähän aina tuntuu sieltä, että John McClane on vähän ehkä irrallinen omassa elokuvassaan. Tiedätkö, se on yleensä se, joka niin kuin ratkaisee näitä juttuja ja näin, mutta tässä filmissä tuntuu, että kaikki selittää sille, miten tässä nyt mennään. Tietysti, okei, se on se analoginen sankari digitaalisessa maailmassa, mutta se tuntuu, okei, miksi se pitää olla niin kuin sit tällä lailla niin kuin näin? Se on vähän silleen se jo, että se on tavallaan mä niin kuin ymmärrän sen siinä suhteessa, että se on se driving force niinkin sanotusti, että nämä kaikki teknoihmiset ja muuta vastaavaa, niin ne kyllä pystyy isoihin ja merkittäviin juttuihin ja muokkaamaan kirjaimesti kokonaista itärannikkoa ja tällaisen, mutta sitten se on nimenomaan se vanha lihapää, joka raskaalla fyysisellä voimalla ja silkalla puhtaalla vittumaisuudella vaan puskee eteenpäin ja ilman sitä moottoria meillä periaatteessa olisi leikki loppunut tosi lyhyeen.
Et siinä mielessä I kind of get it. Niin. Se on, ja siis positiivista on se, että on mukava nähdä McLean ja varsinkin tässä nyt Yippee-ki-yay Motherfucker Editionissa, R-rated versio. No, mukava nähdä vanha kunnon McLean taas 12-11 vuoden jälkeen takaisin. Niin kun, se on niin kun sama hahmo kuitenkin. Siis kyllä, siinä. Se kyllä. On vähän sellainen... No, siis kyllä tämä nyt on toistaiseksi niin kun, siis kiistatta niin kun heikoin tästä nelikosta kyllä, mutta paljon parempi mitä mä muistin ja paljon paremmalta tuntuu tämä R-rated versio. Ja sit, tähän vielä hengenveto on pakko mainita yksi vähän ikävä asia tässä, siis niin kun pahis. Kun siis Timothy Olyphant, siis kun se on hyvä näyttelijä, siis mä vittu rakastan Timothy Olyphantia Deadwoodissa ja missä kaikessa se nyt onkaan, on isoissa filmeissä ollut, mutta kun se vähän tuntuu, että se sen hahmo ei ole niin kauhean hyvin rakennettu tässä, se pahis hahmo, kun meillä on ollut Alan Rickman, meillä on ollut William Sadler ja sitten meillä on ollut Jeremy Irons, ne on kaikki ollut tosi hyvin rakennettuja pahiksia. Tässä se tuntuu vähän sieltä tätä äijää, että okei, okay, niin, siis siinä jää puuttumaan se tietty, että niin kuin tosiaan näillä kaikilla edellä mainitulla hahmoilla on, niillä on aina jotakin semmoista niin kuin pientä turhaa nippeli-yksityiskohtaa, mitenkä niin kuin Alan Rickman rakastaa hyviä pukuja, mitenkä niin kuin William Sadler harrastaa tai chiita alasti hotellihuoneessa, ja tyyliin niin kuin Jeremy Ironsilla on Osaa aksenttia, sillä on migreeniä. Nämä on niin kuin periaatteessa niin, ihan... Änkyttää. Nämä on niin kuin periaatteessa ihan turhia juttuja, mutta ne rakentaa sen isomman kuvan. Niin sen takia, kun ne kaikki puuttuu kaikki nyt tästä, puuttuu. Niin sitten sulla on vaan lainausmerkissä geneerinen pahis. Ja muutenkin siis muun muassa Len Wiseman, se ei ole läheskään niin hyvä ohjaaja kuin Reni Harlin, tai puhumattakaan John McTiernanista. Se niin kuin ehkä ymmärtää, miten kameraa liikutetaan ja ymmärtää, miten rakennetaan toimintakohtaaksi, mutta siis kaikki tämmöiset pienet niin kuin, tämmöiset hienot nyanssit on niin jäänyt pois. Ja siis semmoinen pieni, siis semmoinen niinku nokkeluus, niin, siis... mikä on niinku Die Hardin mun mielestä semmoinen signature-homma, niin semmoinen vähän puuttuu tästä. Se on joo, se on tosiaan loppujen lopuksi. Tässä nyt ollaan niinku, siinä, missä näissä ollaan niinku kumminkin pyritty rakentamaan universumia, joka on siinä maailmankuvassa ihan täysin uskottava ja tällaisen. Tämä on loppujen lopuksi itsenäinen silleensä elokuvana, että tämä ei ole hyvä asia tällä kertaa, vaan siis sille, että se erottuu joukosta. Erottuu, joo. Hyvinkin raskaasti siinä mielessä. Tietysti on ymmärrettävää, että siis se on tehty ihan eri aikakaudella, kun sitten näe, että siinä on ehkä liikaa aikaa kulunut välissä sitten, että tuntuu liian erilaiselta siinä, mutta anyways. Se on siinä mielessä vähän siunaus ja kirous, että se on tietyllä tavalla, Die Hard 4 on ehkä... Ehkä mä menisin jopa niin pitkälle tälle, ainakin niin kuin jos pitäisi 5 sekunnissa sanoa hyvää tämmöinen legacy-toiminta-elokuva, että me jatketaan vanhaa elokuvasarjaa, mikä on jo yli 10 vuotta sitten loppunut, niin jatketaan sitä pitkästä aikaa, niin tämä on ehkä yksi niistä harvoista, joka oikeasti onnistuu siinä niin kuin sille, että se saa kumminkin aikaiseksi hyvän elokuvan. Niin, ja siis myös se pitää ottaa huomioon, että tämä ei ollut mikään kauhean vielä kamalasti nähty tämmöistä niin kuin rehashäystä, että, että meillä oli vasta periaatteessa tullut niin kuin Rocky Balboa, niin kuin siis tämmöisistä vanhoista sankareista oli nostettu naftalista, ja sitten hän vasta tuli pari vuotta myöhemmin, tuli Rambo 4, kyllä. Tuli niin että siinä mielessä tämä oli niin kuin kohtalaisen uusi juttu. Ja eikä ihmekään, siis tämähän on tämä neljäs osa, niin siis se on sarjan niin kuin tuottoisin elokuva. Että se oli 88 miltsiä oli budjetti ja 388 kun se tiennyt sitten. Että ei mikään huono, ei mikään huono saali sitten, että tämän sitten jatko-osa oli sitten tällekin vääjäämätön sinne. Mutta niin kuin ennen kuin mennään katsomaan sitä, niin okei, heitetään arvosanat sitten. Mä sanoin, että tämä on 3, hyvänä päivänä 3.5, että kyllä mä aina niin kuin viihdyn tämän kanssa. Jää ikävä kyllä edeltäjiensä jalkoihin jostakin kumman syystä, mutta kumminkin ihan solidi homma ja joka ikinen kerta mulla on hauskaa tämän kanssa. Ja myös 3 on hyvä arvosana, 3.5 hyvänä päivänä, niin kauan kunhan muistatte katsoa sen unrated-version. Kyllä, just nimenomaan. Sen verran siitä voi sanoa, että tosiaan, sikäli kun mitä tuossa pikaisesti googlettelin, koska olin tähän päivään mennessä siinä uskossa, että tämä Jenkki DVD on tosiaan käsittääkseni ainoa
kerta, kun tämä on julkaistu tämä Unrated Cut tälleen niin kuin selkeästi, että hei, meillä on tässä nyt tämä, niin on siitä tullut Jenkeissä Blu-ray. Tämän jälkeen on tullut Blu-ray, käsittääkseni Ranskassa on tullut Blu-ray, ja Espanjassa missä nyt tulee Blu-ray ihan kaikesta, ne, koska ne tietäjät tietää ja ne niin edes poispäin, mutta tota, on siis saatavilla. Ei mitenkään hirveän helposti ja tosta noin vaan, mutta God forbid, jos katsotte Die Hard 4, niin pitäkää huolta, että se on. Ja se tietäkää sitten se, että Suomessa sitä, suomen kielisellä tekstillä sitä ei ole. Mutta älkää menkö siihen Yippee-ki-yay edition kusetukseen. Niin, mitä mä aloin. Mutta joo, hei, mun täytyy sanoa, että siis oli kiva vihdoinkin nähdä tämä tosiaan tämä R-rated-versio, ja mä olin positiivisesti yllättynyt, että mä tykkäsin tästä paljon enemmän kuin aikaisemmin, että siis sillä on väliä, nimenomaan tätä ei voi enempää painottaa, sillä on väliä. Sillä on väliä, viihdyttävä solidi action-filmi kaikesta negatiivista huolimatta kuitenkin, se oli juuri eteenpäin, John McClane, kicks ass, näin. Kyllä mä annan 3,5 tähteä. No niin. Tämä oli positiivinen yllätys. Ja sitten meillä on vielä yksi leffa katsomatta. Ui. Tämähän on sitten A Good Day to Die Hard sitten, jossa Bruce Willisin kanssa liittyy toinen toiminnan supertitaani, Jay Courtney. Ja sitten on viimeisen seikkailun aika. Ui. A Good Day to Die Hard vuodelta 2013. Kyllä, ohjaajana on semmoinen mestari kuin John Moore, joka oli ohjannut, sanoitko se, että se oli ohjannut sen Daredevilin Ben Affleckin kanssa ja sitten Mark Wahlbergin Max Payne. Max Payne. Mä en muuten ikinä nähnyt sitä Max Payne-elokuvaa. Se on kuulemma aika vitun paska. Se on aika vitu paska. Mutta joo, tämähän oli sitten se elokuva tosiaan, niin näin tämän elokuva teattereissa, ja tämähän sijoittuu NS Moskovaan sitten, John McClane lähtee vähän ihmettelemään veli venäläisen hommia, koska hänen poikansa John Jack, niin on pidätetty siellä, että hän on murhannut ihmisen, ja sitten käy ilmi sitten, että tässä tulee tämmöinen vankilapako, jossa sitten tämä John Jack McClane auttaa pakoon sitten tämmöisen paikallisen poliitikon, jota sitten, jolla on tämmöinen niin kuin joku kansio sitten, että siellä on kuulemma jotain huippusalaisia tietoja. Paljastaa kaikki puolustusministerin tekemät rikokset. Vähän tälleen vink viittauksena, kukaan nyt ikinä siihen aikaan sattuikaan tuolla veli venäläisen maalla. Puolustusministerin virkaa niin, pitelemään. Niin, tai no käytännössä johtimaata. Jos ei ollut jo vuonna 13 presidentti, niin ei muuten mennyt kauan, että oli. Niin, kyllä. Mutta joo, no. Nyt ollaan tosiaan jo viidennessä osassa sitten jo Die Hardia, ja kyllähän sen näkee tässä. Että, kyllä. Että vittu, ideat alkaa olla aika helvetin vähissä. Alkaa olemaan nimenomaan, ja siis sen suuri ironiahan tässä kaikessa on nimenomaan se, että tämähän on tosiaan kuuluisasti ensimmäinen Die Hard-elokuva, mikä on alusta loppuun asti tuotettu, käsikirjoitettu, kuvattu Die Hardina. Eli missään vaiheessa ei produktiota tämä ei ollut joku toinen elokuva, mistä sitten tuli Die Hard, vaan tämä oli nimenomaan päivä ykkösestä asti, että joo, nyt tehdään Die Hard. Niin voisi kuvitella, että niin kun ne on suunnitellut, ne olisi vähän ottanut mallia siitä. Tässä on kun 4 elokuvaa, mitä niin, katsoa. Niin, ottaa siitä vähän mallia. 3 oikeasti tosi hyvää elokuvaa. Katsoa vähän, mikä toimii. Oikeasti hyvää elokuvaa. Mikä ei toimi niin. ehkä, mutta ei. Tässä on vähän niin kuin otettu ihan niin kuin uusi lähestymistapa. Eli siis niin kuin, periaatteessa niin kuin, tässä niin kuin mennään siihen niin kuin moderniin toiminta-elokuvaan, tähän supersankarin meininkin. Tässä on periaatteessa niin kuin, oikeastaan voisi sanota 3 isoa action set biisejä tässä koko elokuvassa. Tämä kestää vaan 100 minuuttia, mikä tekee siitä kevyesti lyhyimmän Die Hard-elokuvan. Että tässä on niin kuin kaikki heitetty romukoppaan tämmöinen niin kuin, teksä, hahmon kehitys, periaatteessa niin kuin koskettavat hetket, tämmöiset suvantokohdat. Ei mitään semmoisia ei ikinä nykyään näköjään tarvita, vaan niin kuin, nyt mennään suoraan asiaan.
Kyllä. Eli me katsoimme tästä sitten sen Extended Cut, ja siinä ilmeisesti on pidennetty tämä alku takaa. Ja, siis, ja sen kyllä huomaa. Sen pojat huomaa, kyllä. Se, siis, eli tämä ensimmäinen action paikka tapahtuu sitten niin kuin, tässä, niin kuin Moskovan niin kuin suurvilinässä. Eli suurkaupungin vilinässä ajellaan autolla siellä ja räjäytellään. Siinä menee varmaan 50 autoa paskaksi. Varmaan 50 000 on niin lähempänä totuutta. Siis sinänsä se on ihan hyvin tehty. Ja sehän oli, mitä, Budapestissa oikeasti? Budapestissa todellisuudessa kuvattu, joo, kyllä. Ja täytyy kyllä ihailla siis sitä, ihan vilpittömästi sitä, että niinku, kuinka niinku, ne on hyvin saanut tällainen praktikaalisesti tehtyä näitä suurimman osan efekteistä kyllä. Että oli siellä vähän CGI-enhancedia, mutta huomaa, että niinku, taka-ajo on niinku, lähinnä oikeasti kuvattu oikeilla paikoilla. On, joo, ja siis sen verran on annettu vilpittömästi pisteitä elokuvalle siitä, että se, siis, no ensinnäkin se on pitkä kuin nälkä vuosi se toimintakohtaus siinä suhteessa, että se kestää jonkun varmaan 20 minuuttia se pelkkä kaahaaminen, ja mikä nyt ei ole huono asia silleensä, ja tota, siinä näkee kumminkin aina aika ajoin semmoisia ohikiitäviä pieniä kohtauksia, että hitto viekö, nyt niillä on ollut oikeasti hyvä idea, nyt niillä on ollut aikaa toteuttaa se, ja nyt ne oikeasti niin kuin näkee sen ylimääräisen vaivan, että nyt otetaan tämä yksi hieno juttu tähän ja tehdään se tosi tosi hyvin. Mm. Niin kuin esimerkiksi se pikkuauto, ne pieni Fiatti ajaa siinä ja tulee ne mörsseri kylkeen ja auto sen takaa ja runttaa sen kylkeen ja työntää sitä sen ruuhkan läpi. Tosi tosi todella hienon näköinen kohta. Ja siellä on ne oikeasti stunttikuski sen pienen Fiatin ratin takana ja se oikeasti näkyy, että se reagoi kaikkeen mahdollisesti, että hitto vieköön. Nyt on niin kuin vanhan liiton meininkiä siinä. Ja sitten myös se, että niin kuin tämmöinen rekka-auto, raskas rekka-auto, siis semmoinen, niin pystyy vetämään niin kuin semmoinen 180 liirauksen ympäri, mikä ei ymmärtääkseni oikeasti ole tällä laitteella mahdollista, ilman että sitä vähän tehostetaan, tiedätkö, niin kuin jollain erikoisrenkailla ja tällainen. Mutta niin kuin, siis tämmöisiä pieniä yksityiskohtia niin kuin täytyy nostaa hattua. Ja sitten myös se seuraavaksi on se tanssisalikohtaus siellä. Sitten alkaakin jo vähän olemaan, niin kuin todella ollaan tähän rupeaa pikkuhiljaa se mopo niin kuin karkaamaan horisonttiin. Aletaan olemaan tässä Marvelis-vääreissä sitten, joo, pikkuhiljaa, että siinä nämä jätkät hyppää mitä 10 kerroksesta ja helikopteri ampuu samalla, kun ne sitten liukuu sitä semmoista remonttiroskakuilua pitkin ja kaikki räjähtää tällä ja jätkät. No, siis varmasti olisi oikeassa elämässä kuollut kyllä niin kuin useampaan kertaan kyllä tässä. Todennäköisesti joo. Mutta joka ei tietysti Die Hard-elokuvasarjassa ole mikään sellainen uusi asia, että onhan se muutamankin otteeseen näiden 4 aikaisemman elokuvan aikana tämmöisiä samanlaisia kohtia siinä hengessä nähty, mutta jotenkin kun se menee 40-50 minuutin kohdalla elokuvasta menee jo noin typeräksi, niin se on vähän sellainen, että okei. Okay, I'm out. Niin ja siis siinä niin kuin, tiedätkö, niin kuin se alun takaa jokin, se on tosi pitkä. Niin kuin, tuntuu, että niin kuin, se kuuluisi niin kuin kolmanteen näytökseen, ihan sen loppuhuipennukseen. Siis tällä, kun sä meet niin kuin keskelle tämmöistä niin kuin näin pitkää non-stop action settiä, niin jossain vaiheessa niin kuin, sanot ajattelee, että niin kuin, okay, mitä tämä niin kuin tarkoittaa? Mistä tässä on kyse niin kuin kaikessa? Että niin kuin, se on ihan kiva, että on jaksanut tehdä näin pitkän takaa jo, mutta liikaa on vähän liikaa. Liikaa on vähän liikaa, ja se mikä siinä on ihan ehdottomasti pahinta on se, että tässä näkyy tämä John Mooren kyvyttömyys ohjaajana siinä suhteessa, että hän itsekin jossakin vaiheessa ilmiselvästi havahtuu kesken kaiken siihen, että no, nyt tässä alkaa olemaan muuten aika saatanasti kamaa, että tälle varmaan tarvitsisi tehdä jotain, niin se koko homma 5 sekunniksi keskeytyy siihen, että yhtäkkiä John McClane ja tämä venäläinen poliittinen vanki rupeaa yhtäkkiä keskustelemaan isyydestä. Niin, onko sulla lapsia? Lapsien tärkeydestä ja kaikesta tämmöisestä. Mitä me olemme valmiita tekemään heidän suhteensa? Out of hetkinen, mitäs vittua? Äsken juoksitte niin kuin silleen 1100 täällä niin kuin kolmantena jalkana hulluna menemään. Ja 5 sekunniksi pysäytte tähän pitämään tämmöisen niin kuin dramatic moment. Ja eihän se hyvänen aika, se ei vaan mene siihen rytmiin, ei niinku mistään kohdasta. Joo, ja siis niin kuin, okei, nyt tulee iso spoileri, jos et ole nähnyt ja spoilaantuva henkilö, niin kuin, tiedätkö, tässä nyt tulee varmaan koko elokuvan ydin sitten, että totta kai, kun on Die Hard-tyyliin, niin kyseessähän ei suinkaan ole sitten niin kuin mikään kansio,
kansi on niin kuin metsästys vaan niin kuin... pääministerin salaliitto tai mitään tämmöistä. Mikään. Ei, nyt on kyse ihan vaan taas kerran ryöstöstä. Ja se on niinkin typerä asia, että tämä henkilö, joka oli poliittinen vanki, on autettu nyt sitten CIA:n avulla sitten pihalle täältä vankeudestaan, jotta hän voi palata Tšernobyliin takaisin, koska siellä on salainen pankkiholvi, joka on täynnä. Asejalostettua uraania noin miljardin dollarin. Noin miljardin dollarin avusta. Arvosta. Että siis, niin kuin, tässä niin kuin mä sanoinkin Jerelle sen, niin kuin, mitä luulet, jos Tšernobylissä olisi mitään miljardin dollarin arvosta, niin jumalata, se olisi 2 päivää, niin se olisi sen räjähdyksen jälkeen rullattu sieltä ihan varmasti pois. Suurin piirtein joo. Että niin kuin, Soviet officials olisi niin kuin maksanut paikalliselle pultsarille, että käy hakemaan nuo pois. Niin, saat ja... vähän viinaa siitä. Sitä luokkaa, niin, joo. Niin. Mutta niin kuin, okei, ja siinä tulee meidän niin kuin suuri viimeinen final count showdown siellä siellä Tšernobylissä sitten. Että niin kuin, ihan oikeasti, että niin kuin, Die Hard Tšernobyl. Niin kuin, nyt on niin kaukana on John McClane kyllä kotoa, että niin kuin, monessakin eri mielessä. Kyllä. Niin kuin periaatteessa tämä idea on sinänsä ihan hauska. Näin. Ja siis se olisi pitänyt olla yksi elokuva, että niin kuin Tšernobyl haistaa joku semmoinen. Mm-hmm. Siis, mä voisin ymmärtää semmoisen elokuvan, mutta tässä se tuntuu, niin kuin, se on vähän niin kuin tämmöinen sivupolku, mikä niin kuin tuntuu tässä niin kuin Die Hard-maailman kontekstissa täysin out of placeille kyllä. Ja, joo, ja siis ylipäätään se, niin kuin se fiilis siitä, että Die Hard-sarja on päätynyt niin osaamattomiin käsiin, että ne tekee vakavalla naamalla elokuvan, joka muistuttaa enemmän Die Hard-parodiaa kuin varsinaista just Die näin. Hard-elokuvaa. Just näin. Että silleen, keksi kaljapäisessä hauska vitsi. Missä Die Hard vielä ei ole ollut? Se on ollut Tšernobylissä, se ei vielä ollut. No, tehdäänpä sitten Tšernobyl Die Hard. Joo, ja musta tuntuu, että Bruce Willis vetää ihan vasurrotan roolin. Se ei ole niin kuin yhtään mukana. Se on niin kuin varmasti sitä vaan, niin kuin, että okei, mä saan tästä vitusti rahaa. Kyllä, ja siis Jay Courtney, no niin, sitähän päästään sitten, okei. Joo, Eli Jay Courtney näyttelee Jack McClane, eli John McClanein poikaa. Ja en tiedä, oli jostain syystä kummallinen aika elokuvahistoriassa, kun Jay Courtneysta koitettiin leipoa niin kuin seuraavaa suurta aktion supertähteä. Ihan niin leipomalla leipoa. Että... Se näytteli Terminator Salvationissa, ei kun Genisyksessä. Genisyksessä. Ja... Kyllä Riisiä näytteli siinä. Joo, ja tässä... Ja missä muussa sitten oli tuossa? Olihan niitä random toiminta-elokuvia oli siellä sun täällä. Että no ylipäätään hänestä yritettiin hetkisen aikaa leipoa tämmöistä niin kuin uutta toiminta-elokuvaa manttelin kantajaa. Ja... Mutta siis mun mielestä siis, tällä miehellä ei ole karismaa, eikä se osaa näytellä. Ei niin kuin mistään kohdasta. Että sillä on kyllä on sillä niin kuin habaa, mutta niin kuin... Siis no, tämmöinen perinteinen komea poika vaan isketty. Että siis tiedätkö... Jos sulla olisi niin kuin Van Damme-elokuva ilman, että Van Damme osaa tapella, tai ilman, että se olisi niin kuin siisti, hauska tai karismaattinen, niin siinä on Jay Courtney. Siinä on Jay Courtney silleensä. Minus se akseli. Eikä siis niin kuin Bruce Willisin ja Jay Courtneyn kemia ei toimi mun mielestä yhtään. Mä en hetkeäkään usko, että ne on isä ja poika. Ne tuntuu väkinäiseltä nämä niiden sanailut kaikki. Että niin kuin... Eikä tämä nyt muutenkaan, siis tämä loppukästikään nyt niin kauhean erikoinen ole, vaikka sinänsä nyt ihan hyviä näyttää, mutta... Kuten on aina sanottu tässä niin kuin tähän mennessäkin, että niin kuin Die Hardissa on yleensä ollut hyviä pahiksia, niin aika mitään sanottu tässä. Että niin kuin, vaikka... Sen verran mä annan pisteet, että mä, se poliittisen vangin näyttelijä, joka paljastuukin sitten olevan se pääpahis ja niin edes poispäin, niin hänen näyttelijäntöistä on sanottava semmoinen pieni bonus, että niin kuin hyvällä tavalla, että tosiaan jo siinä vaiheessa, kun katsoja jo tietää, että hän on tosiaan pääpahis, ja Bruce ja Jay Courtney ei vielä tiedä sitä. Ja kun he kohtaavat hänet seuraavan kerran, niin tämä näyttelijä tekee sen tosi hyvin siinä suhteessa, että se lennosta vaihtaa sen pääpahis esittämisen sen nimenomaan taas. Ja oi, olen haavoittunut poliittinen vanki. Ja se on hyvä näyttelijän työtä. Ihan hyvin toimii. Isot pisteet siitä. Että siinä on pieni throwbacki Die Hard 1 tuohon Alan Rickmanin Bill Clay-kohtaukseen. Niin kuin temaattisesti ja tälleen. Se on ihan hyvä silleensä. Mut silti täytyy kyllä sanoa, että niin kuin, kun me haukuttiin 4 osaa siitä, että niin kuin toi Timothy Olyphant on aika tosi mitään sanomaton verrattuna
Jeremy Ironsiin ja tota, Sandleriin tai Rickmaniin. Niin. Niin mun täytyy sanoa, että yhtä lailla nämä pahikset on mitään sanottu verrattuna taas Timothy Olyphantti. Joo, siihen pisteeseen niin asti, että mä en edes muista, kuka häntä näytteli. Niin just, niin, en tiedä. Ja sitten tosiaan tämä hänen tyttärensä, joka on olevinaan niin se orkestroija tämän kaiken takana, niin se on, ei niin kuin vähäpätöisempää pahistoa pitkään joo, aikaa NKA-lista toiminta-elokuvassa nähty. Että joo. Some check, niin sanotusti. Mutta niin kuin, summarum, niin mä arvostan sitä, että tässä on paljon praktikaalisia efektejä. Tässä on paljon autoryttäystä. No, tässä on paljon pyrotekniikkaa. Siinä oli yksi hyvä headshotti oli tässä elokuvassa. Ja siis hyviä tuliaseita, niin kuin, siis hyvää sarjatulta. Hienosti on tehty, niin kuin, että paikat oikeasti räjähtelee. Joitain tyhmiä CGI-juttuja oli, mutta ei ehkä niin kuin sellainen häiritsevästi. No ei liian. Ja, siis täytyy, ja senkin mä vielä sanon, että ei tämä tylsä filmi ole missään nimessä. Että siis 100 minuuttia menee kohtalaisen niin kuin kivuttomasti. Niin, ei sitä käteen mitään jää, ei, mutta siis tota, se on semmoinen vähän niin kuin semmoista avainten kilistelyä siinä suhteessa, että sä oot viihdyttynyt sen tunti 40 minuuttia ja sen jälkeen on vähän semmoinen olo, että jaa, mitäs me just äsken katsottiinkaan, niin. Että niin, siis se että onko siis aina on tämä kysymys siitä että tota, kumpi on pahempi, se että elokuva on niin huono että se naurattaa vai se niin tylsä että siitä ei jää mitään käteen, niin tämä menee ikävä kyllä ehkä siihen jälkimmäiseen siinä suhteessa, että en mä tästä todennäköisesti parin viikon päästä niin kuin muista yhtään semmoista erillistä hyvää juttua. Silleen se niin oikeasti hyvä. Mutta näin, niin kuin, täytyy kyllä kaiken rehellisyyden nimissä sanoa, että siis verrattuna Manaajan maratonin, Die Hard maraton on huomattavasti viihdyttävämpi. Huomattavasti vähemmän kivulia. Kyllä, kuin Manaajan maraton. Siis jos niin verrataan silleen Manaaja vitonen ja Die Hard vitonen, niin joo, kiitos tämä päivänä siis, minä hyvää. Siis mä lautan, tämä on Stanley Kubrick-tasoinen mestariteos verrattuna niin oikeasti. Siis älkää Herra Jumala katso, kun meidän innoittamana ainakaan Manaaja vitosta, kyllä. Christ, no. Ja siis sen verran, jos nyt näihin positiivisuuksiin mentiin, niin tota sen verran tässä elokuvassa on perinteistä Die Hardia kuitenkin mukana, että täällä on itse asiassa yksi minun mielestä ihan vilpittömästi helvetin hauska John McClanein one-liner. Mm. Se on tosiaan, kun se vetää siellä tota, Moskovan, eli Budapestin kaduilla autoilla ja jossakin vaiheessa pahikset karkaa horisonttiin, koska John McClanein auto on mennyt paskaksi ja se yrittää pysäyttää itselleen siviiliautosi, että hei, seis, ja joku mersu ajaa sen päälle. Ja sieltä tulee tämmöinen oikein viimeisen päälle stereotypisen näköinen verkkari kultaketju venäläinen ja huutaa sille venäjäksi ihan hirveellä pieteetillä. Ja John McClane vaan kävelee sitä vastaan, vetää sitä dunkkuun niin, että lähtee taju ja raivoo sille vaan sen jälkeen. Luuleeko sä vittu, että mä ymmärrän, mitä sä sanot? Siinä. Joo. Tämä oli niinku elokuva ehkä hauskin kohta. Suurin piirtein. Ehkä jotain kertoo. Että no, mikä on tuomio? Mun tekisi mieli antaa yksi tähti, koska eihän tämä nyt hyvä elokuva ole. Ja tota, tosiaan siinä oli, just pääsin hehkuttamasta sitä yhtä hauskaa one-lineria, just päästiin hehkuttamasta sitä, että siinä taka-ajokohtauksessa oli pari oikeasti ihan hienoakin juttua ja tälleen, niin en mä voi ihan niin kuin hyvällä omalla tunnolla, en voi puhdasta ykköstä antaa. Mm. Mutta tota, kyllä mä ehkä sinne niin kuin 1,5. Mm. Ei tää kahden tähän leffa on kumminkin semmoinen, että tota, ei sua haittaa katsoa sitä. No joo, siis silleen, että niin kuin, okei, tässäkin ehkä pitäisi, niin kuin, melkein pitää mennä siis semmoiseen niin kuin roska-elokuva-asteikolle, että niin kuin, siis ihan vakavasti ottaen, niin siis yksi tähti kyllä. Mutta siis sanotaan näin, että tämä ei tylsä, tämä on menevä, tässä on paljon actionia, siis kaikkea, mitä voi niin kuin kommentoida koko ajan, että ei vittu, niin kuin, miksi näin, niin siis kyllä mä saan sellaisenaan, tämä on ihan ok viihdettä, mä annan jopa 3 tähteä tällä kyllä sellaisenaan kyllä. Herranjumala. Että niin kuin, ja niin kuin tuossa puhuttiin, kun tämä filmi pyöri, niin tota, jos sulla olisi Die Hard maratoni, että sä aloittaisit vaikka 12 päivällä, 1, 2, 3 sä kattelisit siinä, ja 3. alkaisit ottaa sitten pohjia. 4. olisit hyvässä nousuhumalassa, se menisi oikein vaivattomasti. Ja sitten tämä 5. olisi semmoinen hyvä päätös mun mielestä sille illalle, että niin kuin, nyt alkaa olla jo sellainen niin kuin kännissä, että sä et välttämättä muista enää, niin kuin, mitä siinä just on tapahtunut. Mutta niin kuin silti se liikkuu tarpeeksi kyllä niin kuin nopeasti eteenpäin. Kyllä. Että sä et mitenkään niin kuin voi siinä niin kuin
tylsistyä, vaikka siellä on kavereita ja tiivotte kaljaa sinä ja puhutte paskaa, niin semmoiseksi tämä olisi oikein hyvä filmi, mutta ei nyt välttämättä semmoinen, mikä pistäisin niin kuin pyörimään niin kuin vaikka baarin jälkeen. Joo, en mä tätä osta hyllyyn, että mulla on 4 ekaa Die Hardia löytyy sieltä, 5 ei koskaan tule sinne osaksi sitä. Tästä tuli mieleen, että näitä oli mun mielestä 5 tähden leffadivarissa, niin mun mielestä 4 kappaletta vierekkäin näitä siinä Blu-ray-hyllyssä, ja tämän hinta on 4 euroa, oli että niin kuin, ei nyt kauheasti sitä kärsinyt, ottaen huomioon, että jos mä olisin rahalla ostanut, niin sehän olisi -50, että niin kuin 2 euroa musta ihan ok tosi, hinta. Jos sitten et ole nähnyt, niin 2 euroa tuon maksamisesta Blu-rayna, niin ihan fine. Mutta tässähän alkaa sitten olemaan Die Hardit taputeltu, ja oliko sulla joku taskumatti siinä? Koska me tosiaan läksimme tällä kertaa tuonne äiti Venäjän suuntaan, niin minähän toin sitten tuolta maailmalta reissulla käyneenä, niin toin meille sitten siperialaista Mamont-votkaa tässä. Dodi, otetaan sitten. Ja niin kuin venäläiseen tapaan kuuluu, niin votkahan nautitaan sitten tosiaan suupalan kera, eli sitten myös venäläisiä suolakurkkuja. Oh jees, tähän on hyvä päättää sitten tämä maratoni, mutta ehkä muutama sana voidaan vielä kertoa, siis niin kuin, että niin kuin Die Hard oli siis hirveän niin kuin tämmöinen vaikutusvaltainen elokuva, ja siis kyllä. Vähän niin kuin trendsetter siinä, missä niin kuin Mad Max, mikä varmaan tässä jo sanottiin, että tämä loi paljon niin kuin kopioelokuvia, esimerkiksi just Steven Seagalin Under Siege on siinä, Van Dammekin teki omansa, eli Sudden Death siinä. Ja sitten näitä lukuisia tuli sitten suoraan videolle, näitä B-luokan ryönää. Eli mulla on tässä tämä Oliver Grunerin Automatic, mikä on sitten robotti Die Hardi. Että siis tämmöisiä tuli vaikka kuinka paljon niin kuin Deadly Takeoveria ja mikäs oli se yksi I mean Cracker Jack murskaa. Aivan, ja sitten se Show No Mercy, missä ollaan missikisoissa Die Hardissa. Se on ottaa tähän. Siis toi... No Contest. Anteeksi, No Contest. No Contest. Kyllä. Joo, No Contest on loistava elokuva kyllä, ja niin... Hyvä votto. Smoothia kamaa. Mutta niin kuin, vaikea keksiä niin kuin, tiedätkö, aihetta, tai siis semmoista paikkaa, missä ei olisi 90-luvulla tehty niin kuin, tämmöistä Die Hard. Häppänenkin. Esimerkiksi justiin niin kuin, sotalaiva, juna, missikisat, kauppakeskus. Mä en muista sitä nimeä. Se oli se Point Blank vai mikä? Se Mickey Rourken Die Hard. Vittu kun mä en muista sitä nimeä. Nyt en muista kyllä itsekin. Joo. Mulla itselle tulee aina ensimmäisenä mieleen tämä Bruce Campbellin Icebreaker, mikä on laskettelukeskuksessa tosiaan. Ja se Bruce Campbell näyttelee tosiaan pääpahista, ja Die Hard henkisesti hän on umpikaalijuna siinä tosiaan. Herran Jumala taivassa, se on niin B-elokuva kuin B-elokuva voi olla huonolla tavalla. Ja ylipäätään tämä, tuosta Sudden Deathistä mä aina muistan sen, että tämähän on siis Peter Hyamsin ohjelma-elokuva, ja Hyamsinhan on hyvä elokuvan tekijä monella eri vuosikymmenellä ja niin edes poispäin. Ja tässä Sudden Deathissä on se hauskin puolihan on nimenomaan se, että tämähän alun perin käsikirjoitettiin parodiaksi Die Hard in a Place-elokuvaa tyylisesti, ja käsikirjoittajan omien sanojen mukaan hän halusi tehdä Van Damme-toiminta-elokuvan ilman Van Dammea, mutta parodiana. Tässä on lopputulos. Siitä tuli. Se saattaako nyt näin päin, että kun tulee tämmöisiä kohtauksia, missä Van Damme pieksää Pittsburgh Penguinsin maskottia jäällä, ja sen jälkeen menee maalivahdiksi, niin onhan se nyt niin nähtävissä tämä, että ehkä tätä ei alun alkaen ole hirveän vakavaksi tarkoitettu. Mutta muistutetaan siitä, että tosiaan Die Hard 5 ei jäänyt Bruce Willisin viimeiseksi John McClane rooliksi. Niin kuin me kaikki tiedetään nyt tänä päivänä jo, niin Bruce ja Hanna tosiaan diagnosoitiin muistisairaaksi ihmiseksi ja niin edes poispäin. Ja tämä osittain selittää tätä hänen viimeisten vuosiensa elokuvien tasoa ja niin edes poispäin ja tälleensä. Mutta siinä aikana hän tosiaan teki tämmöiselle amerikkalaiselle paristovalmistajalle kuin Die Hard Batteries, niin tosiaan tämmöisen about 10 minuuttia kestävän lyhyt elokuvamainosfilmin, jossa tosiaan John McClane... Häneltä akku menee autosta paskaksi ja hän lähtee sitten ostamaan uutta akkua, ja
kuinka ollakaan, niin ykkösestä tuttu tämä Theon hahmo, niin löytääkin sitten John McClanein ja päättää kostaa kaikki kokemansa vääryydet hänelle. Ja sen jälkeen rupeaa muuten pyssyt paukkumaan ja paikat räjähtelemään, ja John McClane yrittää epätoivasti löytää toimivaa akkua hänen autoonsa, että pääsisi karkuun, ja paikalle tulee kukas muukaan kuin ykkösestä myöskin tuttu tämä Argyle. Pelastaa hänet sieltä, ja tämä jäi tosiaan sitten viimeiseksi kerraksi, ainakin niin kuin näillä tietoa, että kun Bruce Willis tosiaan palasi John McClanein rooliin, ja valitettavasti siinä lyhärissä näkyy tämä muistisauraus aika vahvasti läsnä ja niin edes poispäin, mutta tietyllä tavalla se on ihan nice touch, että one last call for chivalry, niinkin sanoo tietysti, että se löytyy siis YouTubesta, eli Die Hard Battery. Sillä nimellä kun googlettelee, niin löytyy YouTube-linkkiä ja muuta vastaavaa. Eli jos kiinnostusta löytyy, niin kannattaa tsekata ihan vaan ympyrän sulkemishommiksi. Yes. Mutta siinä. Hei, kiitoksia jälleen kerran Jere tästä Die Hard-spektaakkelista. Hei, mehän palataan sitten Bruce Willis-asioihin tuossa niin kuin seuraavana lauantaina sitten, että on tulossa Bruce Willis-live, että tsekataan vähän muitakin Bruce Willisen action-uran helmiä sitten. Mutta nyt kiitän oikein paljon siitä, että katselit tämän hirveen mammuttivideon jälleen kerran näinkin pitkälle sitten tähän asti. Ja nyt toivotan oikein hyvää päivän jatkoa ja pitäkää hauskaa. Katsokaa vaikka sitten tämä video seuraavaksi. Se on moro. Eläkää kovaa ja kuolkaa kovaa. Oliko sitä vodkaa? Oliko sitä? Okei, otetaan tähän. Sulla päälle.